Joo, eli lämpimästi tervetuloa tosiaan Etelä-Karjalan kansalaisopiston yleisöluennolle. Ja nyt maaliskuussa aurinko alkaa jo varovaisesti lämmittää ja ajatukset saattaa monella hiipiä jo mullan möyhimiseen ja istutuspuuhiin. Ja tämänkertaisen luennon nimi on puutarhaterapiaa. Ja meillä on aiheesta puhumassa puutarhuri ja Green Home viherpalvelun yrittäjä Eija Johansson. Ja päästetään Eija nyt esittelemään itsensä ja aloittamaan luento. Oikein mukavaa luentoa kaikille. Moikka minunkin puolesta ja tosiaan tervetuloa mukaan luennolle. Ja saa esittää kysymyksiä, mutta voi olla tosiaan helpoin, että ne laitetaan sinne chattiin ja Kaisa sieltä sit niitä minulle huutelee, niin pyrin vastaamaan kaikkiin kysymyksiin. Et kysykää ihmeessä, mitä askarruttavia asioita tulee mieleen. Ja hyvää naistenpäivää minunkin puolesta ja olen tosiaan Eija Johansson ja puutarhuri koulutukseltani. Ja yrittäjänä toimin omassa Green Home-yrityksessä. Ja meidän palveluihin kuuluu ihan kaikki oikeastaan, mikä pihaan nyt ikinä liittyykään, eli ihan sieltä suunnittelusta, ylläpitoa, toteutukseen ja sitten myöskin sisälle vihersisustusta, viherkasvien hoitoa ja sitten on myöskin tilauskukkakauppa ja tänään onkin ollut kiireinen aamupäivä, kun on kukkalähetyksiä ihanille naisille saanut toimittaa, niin että oikeastaan laajasta laitaa palveluita meiltä löytyy ja sitten me on siinä matkan varrella 11 vuotta tulee toukokuussa on ollut yrittäjänä ja puutarhurina ja siinä matkan varrella on sitten erilaisia alaan liittyviä koulutuksia käynyt leikkipaikkaturvallisuustarkastajaa ja vihervalvojaa ja vähän kaikenlaisia koulutuksia on siinä tullut käytyä, mutta viimeisimpänä sitten, mikä niinku kolahti kaikista eniten, niin on sitten vuonna 2017 käynyt puutarhaterapeutin koulutuksen tuolla Valkoinen talo Partner koulu että Jyväskylässä kävin sitten sen koulutuksen ja sitä myöten nyt sitten pikkuhiljaa ollaan sieltä otettu myös poimittu palveluita sitten meidän palveluihin, mutta tietysti tämä korona nyt vähän on tuonut haastetta siihen, mutta sitten on paljon onneksi puutarhassa sellaista, mitä korona ei rajoita, että ulkona saadaan onneksi olla omalla pihalla ja nauttia luonnon ihmeistä. Ja nyt tosiaan minä aloittelen tuota luentoa ja voitte laittaa niitä kysymyksiä sinne ja minä laitan tuossa vähän sitten semmoisia dioja menemään ja siinä vaiheessa kun puhun, niin pidetään ne diat päällä, niin jos joku haluaa tehdä niistä muistiinpanoja, niin ehtii sitten kirjoitella ylös juttuja. Ja otetaan sinne loppuun ainakin keskustelua, mutta toki sitten siellä välissäkin voi niitä kysymyksiä esittää. No niin, näkyykö kaikille nyt siellä dia hyvinvointia puutarhasta? Näkyy hyvin diat. Hyvä. Joo, eli puutarhaterapia, hyvinvointia puutarhasta on tänä iltana meillä aiheena. Ja se puutarhaterapia kuulostaa sanana ehkä vähän hienolta, mutta tosiasiassa se puutarhaterapia on ihan sitä semmoista tavallista puutarhahoitoa, jota moni on tehnyt ihan siellä omalla pihallaan ja varmasti tulee tekemään. Ja tämän päivän ihmiset on vaan pikkasen erkaantunut tuosta luonnosta ja on tullut paljon työskentelyä tietokoneiden kanssa ja on enemmän vietetään aikaa sisätiloissa, niin on saattanutkin käydä sille, että on vähän sitten erkaantunut näistä luontokokemuksista ja jopa ne ihan tavalliset puutarhanhoitotaidot saattaa olla vähän hakusessa. Mitä se sitten se puutarhaterapia oikeastaan on? Meidän puutarha on jo itsessään semmoinen terapeuttinen ympäristö ja se tarjoaa kokemuksia kaikille meidän aisteille. Eli menet sinne omaan puutarhaan, niin ihan heti pystyt näkemään kaikkea kaunista ja kuulemaan erilaisia ääniä ja kaikki aistit tulee siellä ruokituiksi. Samoin ihan se peruspuutarhatyö on meille terapiaa.
siellä saa liikuntaa, saa hyvää mieltä ja ulkoilmaa, raitista ilmaa. Hyvä mieli tulee siitä, kun vaikka ajaa sen nurmikon ja huomaatkin heti sen vaikutuksen, minkä se pieni homma sai aikaan, muutoksen siellä puutarhassa tai kitket pikkasen kukkapenkkejä, niin onkin ihan erinäköistä kuin aloittaessa, niin se työ palkitsee heti ja tulee hyvä mieli, kun on saanut pienenkin homman tehtyä. Ja sitten siinä ihan huomaamatta niin myöskin fyysinen kunto paranee ja pystyy ylläpitämään sitä omaa fyysistä kuntoa. Siinä tulee yllättävänkin paljon käveltyä päivän aikana. Itselläkin työpäivän aikana niin kilometrejä tulee huomaamatta, että jos tälle ajattelee talvikautta, kun meillä on hiljaisempaa, niin 10 kilometriä on tiukassa, mutta kesällä siinä päivän aikana se tulee kun huomaamatta ja sitten yleensä vielä vähän kannat tai työnnät jotakin siinä matkassa, niin sen voi kuvitella, että kyllä se fysiikka siitä kohenee, kun vähän puuhastelee siellä puutarhassa. Ja mikä sen parempaa ajanvietettä on kuin kasvien kasvattaminen ja niiden hoitaminen ja kasvuseuraaminen ja sellainen uuden luominen, kun suunnittelee uusia istutusalueita tai sitten miettii, että mitähän sitä tänä keväänä kasvattaisi ja sitten käy sieltä kaupasta hakemassa niitä siemeniä tai sitten on kiva, kun nyt on paljon verkkokauppoja, niin voi tilata sitten vähän semmoisia harvinaisempiakin kasveja itselleen, niin on meillä hyvät mahdollisuudet nyt harjoittaa tätä puutarhan hoitoa. Ja tosiaankin sitten se palkitsee, kun sieltä se siemen lähtee itämään ja se kasvun ihme tapahtuu. Ja kohta huomaatkin, että siellä jo kukat kukkiikin pihalla. Mutta aina ei tarvitse puuhastella ja olla tekemässä jotain, vaikka sekin on tosiaan hyväksi meille, mutta voi myöskin ottaa ihan rennosti ja ihan vaan olla siellä puutarhassa ja aistia sitä puutarhaa, katsella miltä siellä näyttää ja kuunnella hiljaisuutta tai kuunnella lintujen laulua ja nauttia siitä rauhallisuudesta. Et monesti sen kiireisen työpäivän jälkeen niin huomaat, että hyvinkin nopeasti se stressitaso laskee, kun käyt sinne omenapuun juurelle istumaan ja hengähät siinä ihan hiljaa ja oot vähän aikaa, niin huomaat, että työmurheet onkin unohtunut ja huomaatkin sen linnun ja huomaat sen perhosen ja huomaat sen kukaan, joka on just tänään aukaissut terälehdet, niin siinä kyllä mieli lepää ja rauhoittuu. Ja puutarhaterapian keskeinen tavoite onkin saada ihminen löytämään ne omat piilevät voimavaransa ja saada ihmiselle niitä positiivisia kokemuksia. No, ainahan tietysti se puutarha ei tuo pelkkiä positiivisia kokemuksia, mutta saattaa vähän tulla virheellisiä kasvivalintoja tai muita sellaisia juttuja, jotka sitten tuottaa vähän pettymyksiä. Mutta toisaalta se kuuluu myös asiaan, mutta nyt tänäänkin puhutaan vähän siitä, että miten niitä kompastuskiviä pystyy välttämään ja miten sitten saisi enemmän niitä positiivisia kokemuksia, eikä niinkään sitten tulisi niitä kömmähyksiä siellä puutarhassa. Ja kun meillä on semmoinen suojaisa ja mukava ja kodikas puutarha, niin kyllähän siellä on semmoinen turvallinen ja hyvä olla. Ja monesti just niin kuin sanoinkin, niin se kiireettömyys tulee siinä esiin. Ja semmoinen levollisuus. Ja yrittää miettiä siinä, vaikka puuhastelee ja tekee niitä puutarhatöitä, niin ei ole kiire mihinkään, että nauttii siitä tekemisestä. Ei tarvi suorittaa, että nyt tehdään tosi nopeasti tämä homma tästä pois, vaan että voi miettiä niin kuin jokaista vaihetta ja keskittyä siihen yhteen asiaan kerrallaan. Ei mieti niitä muita työjuttuja tai muita asioita siinä, vaan tekee sitä puutarhatyötä. Ja siinä justissa tuleekin se, että yritän myöskin tuossa töissä justissa puhua, kun käyn pihakäynnillä, niin siitä positiivisuudesta ja kääntää ihmisten ajatuksia siihen suuntaan,
että se teidän piha ei ole se rasittava työmaa, vaan se on se semmoinen paikka, joka tuo meille sitä mielihyvää. Ja siitä työstä tosiaankin tulee se palkka nopeasti, kun ajaa sen nurmikon tai kitkee kukkapenkin, niin miten kiva mieli siitä tulee. Ja sitten se kääntyykin se työnteko. Se ei olekaan enää rasittavaa, vaan se on mukavaa ja palkitsevaa. Sitten ihan pikaisesti historiaa. Eli puutarhahistorian juuret on hyvin, hyvin pitkällä jo ennen ajanlaskun alkua on saatu vihjeitä siitä, että ollaan hyödynnetty puutarhatöitä ja puutarhan asioita siellä hyvinvoinnin vaikuttimena. Jo muinaiset persialaiset olivat kiinnostuneet puutarhoista ja heidän mielestään ensisijainen tarkoitus olikin juuri tämä aistien rauhoittaminen. Nautittiin kauneudesta ja tuoksuista ja oli tärkeää, että sieltä puutarhasta löytyi näitä kaikkia elementtejä. Oli vettä, joka solisi ja sitten hyödynnettiin vähän puitten tuomaa varjoa. Tehtiin mukavia keitaita, joissa oli mukava oleskella. Ja Egyptissä myös sitten huomattiin se, että puutarhalla on semmoinen mieltä parantava vaikutus ja siellä sitten ruvettiin järjestämään tämmöisiä puutarhakävelyitä ihmisille, joiden mieli oli järkkynyt, oli jotain mielenterveydellisiä ongelmia, niin sitten huomattiin, että jo pienikin puutarhassa kävely rauhoitti kovasti sitä mieltä. Ja Yhdysvalloissa otettiin myös sitten puutarhanhoito ja kasvien kanssa toimiminen ja työskentely psykiatristen sairauksien hoitomuotona alettiin käyttämään. Ja monesti jo silloin muinain on sairaalat ja parantolat, niin ne on sijoitettu kaupunkien ulkopuolelle ja kauniisiin maisemiin ja veden äärelle. On haettu semmoinen rauhoittava maisema. Ikkunasta näkyy kauniita puita ja siellä voi mennä metsään kävelemään, löytää semmoisia rauhoittumispaikkoja. Ja tosiaan sitten 1900-luvulla niin alettiin ihan yleisesti käyttää terapia- ja kuntoutusmuotona puutarhan hoitoa. Ja Suomessakin alettiin kohentaa ja miettiä juuri näitä psykiatristen sairaaloiden piha-alueita ja haettiin sinne sitä rauhallisuutta ja esteettisyyttä. Ja myöskin monesti esimerkiksi vankiloissa on ollut myöskin sellaisia työkohteita, että on ollut puutarhoja ja on ollut viljelyksiä, joita sitten nämä vangit ovat hoitaneet ja työskennelleet päivät siellä pelloilla ja puutarhoissa. Suomessa 50-70-luvulla vähän hiipui tämä puutarhojen hoitaminen hoitomuotona. Oikeastaan keskityttiin enemmän siihen, että potilaat oli sisällä ja hoidettiin, lääkittiin lääkkeillä ja ei ole niinkään sitten ollut tämmöistä terapeuttista toimintaa. Mutta sitten 80-luvulla alettiin onneksi taas uudistamaan sairaaloita ja sitten palasi osaksi laitosympäristöä puutarhanhoito. Ja tällä hetkellä meillä on aika hyvä tilanne tämän suhteen, että vaikka paljon puhutaan eri hoitolaitosten ja yksityisten toimijoiden, esimerkiksi vanhustenhuollosta, niin minulla on silleen ihan hyvää kokemusta siitä itselläni, että esimerkiksi Attendon kohteissa Lappeenrannassa tai Etelä-Karjalan alueella meillä on ne meidän ylläpidossa, niin siellä on kyllä kiinnitetty huomiota jo rakennusvaiheessa siihen pihasuunnitteluun. Sieltä löytyy mielekkäitä polkuja, se ei ole pelkkä asfaltti, suora baana, mitä voi siellä kulkea, vaan siellä on sellaisia mutkittelevia polkuja pihalla ja sitten on myöskin viljelylaatikot kuuluu jokaiseen pihaan
Ja sitten on myös ajatuksena, että puutarhurit vois käydä sitten vanhusten kanssa siellä hoitamassa ja tekemässä näitä puutarhatöitä, jos sitten henkilökunnalla ei ole osaamista tai ei ole sitten aikaa siihen, mutta nyt valitettavasti tällä hetkellä tietysti korona vähän sitä puolta sotkee, mutta siellä ne on odottamassa ja olemassa ne asiat, ja tietysti sitten on paljon just sellaista, mitä pystyvätkin sitten itsekseen siellä myöskin tekemään. Ja monesti just hoitajat esimerkiksi sanovat sitä, että on sellaisia vanhuksia, jotka eivät oikein pysty liikkumaan. Niin kuin sisätiloissa tuntuu, että ei jaksakaan kävellä, ja sitten kun mennään sinne pihalle ja sitten vähän niin kuin on ensiksi ajatus, että kun enhän minä oikeastaan osaakaan enkä pysty enää mitään tekemään, mutta sitten kun vähän saat sitä multaa ja pikkukuokan käteen ja huomaat, että tämähän olikin sitä ihan tuttua hommaa, mitä on tullut nuorempana paljonkin tehtyä, niin kohta huomaa, että rollaattori meinaa jo unohtua sinne penkin viereen ja lähdetäänkin menemään jo eteenpäin seuraavalle laatikolle, että siinä on sellaisia ihan ihmeellisiä vaikutuksia ja myöskin se, että meillä on ollut sellaisia juttuja, että ollaan käyty keväällä esimerkiksi näitä aikoja niin vanhusten kanssa kylvämässä kukkia ja sitten ollaan kasvateltu niitä ja sitten kesällä istutettu pihalle, niin semmoiset pienet toiminnot, se, että otat sen siemenen käteen ja laitat sen sinne multaan, niin herättää sellaisia asioita, että yhtäkkiä vanhus rupeakin puhumaan ihan ventovieraalle ihmiselle hänen niin kuin koko elämän tarinan ja on ehkä vähän muistisairauttakin, niin yhtäkkiä sieltä kirkastuukin hyvinkin paljon muistoja sieltä omasta lapsuudesta ja nuoruudesta mieleen, että minkälainen piha meillä oli ja mitä kasveja siellä oli ja sitten mitä ne tuoksut oli, mitä siellä pihalla oli. Että kyllä se on niin kuin tuossa kuvassakin näkyy, niin siinä on justiinsa tämmöisen palvelutalon pihalta, niin että tarkoituksena on justiinsa se, että se piha houkuttelee sinne myöskin, niin kuin, että siellä on sellaista, mikä houkuttelee myöskin tekemään niitä asioita sitten. Ja vuonna 2000 sitten Suomessa alkoi puutarhaterapiakoulutus ja sitten vuonna 2008 Green Care tuli sitten opetussuunnitelmiin mukaan, että sitä on eri oppilaitoksissa. Ja esimerkiksi justiinsa se Valkoinen talo Partner, missä minäkin kävin, niin se on Jyväskylässä, järjestää koulutuksia ja eri paikkakunnilla sitten aina vähän sen tarpeen mukaan. Ja kesäyliopistoissa on myöskin sitten justiinsa näitä Green Care-kursseja. Ja siinä oikeastaan on se vihreä hoiva ja vihreä voima on sitten erikseen, on vähän niin kuin kaksi semmoista alaa, että se hoiva on sitten enemmän sinne sairaanhoito- ja hoitopuolelle ja siellä monesti sitten pohjana on sairaanhoitokoulutus tai joku muu hoitoalan koulutus, mutta siellä voimapuolella sitten se voi enemmänkin liittyä siihen hyvinvointiin ja sitten voi olla se Green Coach, joka sitten coachailee vähän näihin vihreisiin juttuihin ja aktivoi ihmisiä ja sitä kautta tuo sitä hyvinvointia sitten meille kaikille. Tänään puhutaan aika pitkälti, tai puhun aistipuutarhasta, mutta oikeastaan nämä kaikki asiat, mitä tässä nyt käydään läpi, niin on sellaisia asioita, mitkä ihan yleisesti siihen puutarhan perustamiseen ja puutarhan hoitamiseen liittyy ja helpottaa siellä, että ei tarvitse miettiä, että minulla nyt ei ole mitään aistipuutarhaa, mutta tässäpä sitä just käydäänkin läpi, että loppujen lopuksi ei olekaan mikään niin iso juttu se aistipuutarha, että se voi olla ihan pieni puutarha ja pienillä jutuilla voi saada sen aikaiseksi, että vähän lisäilemällä sinne tietynlaisia kasveja tai sitten jos haluaa ihan isonkin muutoksen siellä puutarhassa ja haluaa tehdä ihan perusteellisen muutoksen, niin sitten voi ottaa ihan mukaan sinne semmoisia rakenteellisia muutoksia, että sitten tarvitaan jo kaivinkonetta, ei ihan enää lapiolla pärjää, mutta toki voi ihan pienillä kasvivalinnoilla ja sellaisilla sitten saada sitä
aisteille ravintoa. Ja sellaisia elementtejä sinne aistipuutarhaan sitten kannattaa valita, mitkä sitten houkuttelee meitä koskettelemaan, eli on jotenkin kivan tuntuisia tai erituntuisia materiaaleja, on ne sitten kiviä tai kasveja, mitä erilaisia materiaaleja siellä puutarhassa sitten voikaan olla. Ja sitten tietysti sellaisia erilaisia elementtejä, jotka houkuttelee meitä haistelemaan ja tutkimaan ja maistelemaan ja nauttimaan siitä visuaalisesta näkymästä. Ja siinä justiinsa, että voidaan tehdä semmoisia erilaisia huoneita ja vähän niin kuin, että kaikki ei ole niin kuin ihan heti siinä käsin kosketeltavissa, vaan voidaan vähän niin kuin piilottaa niitä asioita sinne puutarhaan, että siinä istutusalueellakin niin siinä voi olla isompia ja pieniä kasveja vähän lomittaa ja kaiken ei tarvitse heti näkyä meille, vaan siellä voi olla semmoisia pieniä yllätyksiä, että kun käveletkin lähemmäksi sitä kukkapenkkiä, niin siellä saattaakin olla joku ihan pikkuruinenkin kasvi siellä vielä vähän muiden lomassa, tai siellä voi olla joku pieni patsas tai pieni valo sitten meitä ilahduttamassa. Ja puutarha ja aistipuutarha yleensä niin kasvattaa kyllä meidän kärsivällisyyttä, että se on silleen myös siinä tehtävässä hyvinkin tehokas, eli kun laittaa niitä kukkasipuleita sinne maahan, niin sitten se on vaan maltettava odottaa se talvi ja odottaa, että ne lumet sulaa ja kevät tulee ja sitten sieltä pilkahtaa ne pienet kukkasipulit ja sitten taas vielä pitää odottaa ennen kuin saadaan se kukka sinne, että ei voida kiirehtiä eikä kiiruhtaa tässä puutarhahoidossa ja sitten myöskin on hyvä malttaa odottaa sitä, että on oikea aika leikata tietyt kasvit ja tehdä tietyt tehtävät ja sitten ne lehdetkään ei tipu sieltä ennen kuin tulee se oikea aika, että aina niin kuin kaikelle tehtävälle on se oma aikansa ja vaatii meiltä kärsivällisyyttä odottaa aina sitä sopivaa hetkeä. Ja sitä meidän sitten on helppo, kun sitä oppii siellä puutarhahoidossa ja puutarhassa kivassa ympäristössä, niin sitten oppii myöskin käyttämään sitä hyödyksi sitten muussa elämässä. No miten siitä puutarhasta sitten luodaan semmoinen terapiapaikka tai aistipuutarha? Eli ihan peruslähtökohdista, niin kuin puutarhasuunnittelussa yleensäkin, niin kannattaa tietysti huomioida ne meidän olosuhteet, sen meidän tontin olosuhteet, meidän pihan, minkälaisessa paikassa se meidän talo tai tontti sijaitsee, minkälainen ympäristö siellä on, että onko se maaseudulla vai onko se kaupungissa ja onko ympärillä metsää vai onko niittyjä tai peltoja, onko mahdollisesti ympärillä muita rakennuksia ja miten se meidän puutarha tulisi sitten liittyä sinne muuhun ympäristöön, ettei se hyppäisi sieltä silmille, niin yrittää miettiä sellaisia asioita. Ja sitten myöskin tietysti ihan jo kasvuolosuhteita niille kasveille, jos lähdetään miettimään, niin sitten miettiä sieltä, että minkälainen se meidän pohjamaa on ja miten se aurinko paistaa sinne meidän pihalle, että varjoisen paikan kasveja ei kannata sinne pahteeseen laittaa ja sitten myöskään niin kun ei voi yrittää kasvattaa jotakin semmoisen oikein paahteisen paikan kasvia auringossa, eli miettiä niitä olosuhteita, mitkä meillä siellä pihalla on, niin niitä kunnioittaa ja ottaa ne huomioon siinä suunnittelussa. Ja myöskin sitten se, että mitä siltä puutarhalta haluaa, että haluaako, että se on semmoinen rauhoittava ja tasapainottava ja jotenkin seesteinen. Silloin kannattaa sitten tietysti miettiä niitä värejä, mitä sinne valitsee, eli kannattaa yrittää säilyttää semmoinen tietynlainen harmonia niissä väreissäkin. Mutta sitten jos halutaan enemmän elämyksellisyyttä, halutaan enemmän iloa ja riemua ja kaivataan vähän piristystä elämään, niin sitten me voidaan ottaa sinne vähän niitä enemmän värejä mukaan ja enemmän semmoisia vastavärejä ja semmoisia efektejä, jotka sitten kiinnittää meidän huomion siellä eri tavalla. Ja
sitten tietysti ihan tosi tärkeä juttu on se, että meidän perheeseen kuuluu, ketä kuuluukaan, niin jokaiselle perheenjäsenelle siellä pihalla olisi jotakin ja jokainen saa sanoa sinne niitä toiveita ja niitä sitten myöskin huomioidaan siinä suunnittelussa, että jokaiselle olisi siellä joku semmoinen sopukka, mikä tuntuu omalta ja turvalliselta. Ja tärkeää, jotta saadaan niitä onnistumisen kokemuksia sitten sieltä puutarhasta, niin on huomioida se hoito. Eli kuinka paljon meillä on aikaa käytettävänä ja kuinka paljon me halutaan käyttää aikaa siihen puutarhan hoitoon. Niin sitä myöten voidaan sitten tehdä taas niitä materiaalivalintoja sen mukaan ja kasvivalintoja sen mukaan, että kuinka paljon ja kuinka vaikea tai helppohoitoisia kasveja esimerkiksi halutaan valita sinne pihalle. Ja sitten myöskin siinä suunnittelussa kannattaa ottaa huomioon se, että miten sitten sitä hoidettavuutta voidaan helpottaa. Eli voidaan tehdä sinne rajauksia, selkeitä rajauksia ja esimerkiksi luonnonkivet näissä aistipuutarhoissa on kiva, että käytetään aitoja materiaaleja ja luonnonkiviä, mutta esimerkiksi pyöreistä kivistä, jos tehdään sellainen reunus kukkapenkkiin tai kulkuväylälle ja toisella puolella on nurmikko, niin sitten se on aika hankala hoitaa, koska se nurmikko kasvaa sitten nopeasti sinne kivikkoon ja kivien väliin. Et helpompi sellaiset toimii sellaisilla paikoilla, että jos toisella puolella on istutusalue, kukkapenkki ja sitten toisella puolella on vaikka kivituhka kulkuväylä, niin siihen voidaan laittaa sellainen pyöreistä kivistä rakennettu rajaus, mutta sitten jos meillä on siellä toisella puolella se nurmikko, niin sitten kannattaa miettiä joku muu rajausvaihtoehto, että esimerkiksi joku semmoinen lattarauta tai muu sellainen sitten, joka helpottaa ja antaa meidän sitten myöten ajaa siellä ruohonleikkurilla ihan sitä rajausta pitkin. Sitten on erilaisia puutarhatyylejä, niin voidaan miettiä, että mikä se meidän tyyli sitten olisi ja mikä sinne meidän ympäristöön sopisi parhaiten. Ja tietysti tärkeintä, mikä meitä miellyttää. Tällä hetkellä trendinä oikeastaan on tämä luonnonmukainen puutarha, mikä on tietysti hirmu kiva, koska se on luonnon kannalta hyvä että se palvelee mehiläisiä ja kaikkia erilaisia eläimiä ja ötököitä, houkuttelee niitä pölyttäjiä sinne, niittykasvit ja kukat. Ja sitten myöskin ihan hoidollisesti niin voidaan verrata, että jos meillä on kukkaniitty tai sitten meillä on ajettava nurmikko vaikka julkisilla viheralueilla, niin kyllähän se niitty on huomattavasti vähemmän vie meiltä sitä energiaa ja polttoainetta ja kaikkea. Se on niin kuin huomattavasti ekologisempi vaihtoehto tämmöisissä julkisissakin isoissa kohteissa kuin sitten taas se nurmikko. Sitten japanilainen puutarha, se on tietysti yksi semmoinen, mitä paljon just näissä aistipuutarhoissakin käytetään. Siellä juurikin on tärkeää se semmoinen mielen rauha ja siellä on paljon niitä semmoisia elementtejä, jotka on mietitty hyvinkin tarkkaan ja niiden muotokieli ja niiden sijoittelu on hyvinkin tarkkaa ja se mikä siellä on niin on justiinsa se hoidollisuus, että on niitä tiettyjä osioita, jotka saattaa olla hyvinkin niin kuin luonnontilaisen oloisia, eli on sammalta ja on kiveä yhdistelty, mutta sitten on myös kuitenkin se semmoinen jämptiys, että ei ole niitä rikkaruohoja ja on silleen selkeää ja siistiä ja on erilaisia hiekka-alueita, joihin sitten päivittäin haravoidaan kuviot ja on semmoisia erilaisia elementtejä, jotka on myöskin semmoista mielenrauhaa tuovia. Sitten vähän semmoinen villimpi tyyli on se englantilainen cottage garden, joka on sitten hyvin semmoinen rehevä ja on paljon erilaisia kasveja ja on vähän semmoinen romanttinen ympäristö, sopii hyvin semmoisen vanhan pienen puutalon pihaan vaikka esimerkiksi. On paljon niitä kasveja erilaisia ja
paljon eri elementtejä ja ehkä vähän semmoista romuromantiikkaa. Siellä voi olla vanhoja työkaluja tai vanhoja astioita istutusastioina ja työkaluja ja muita voidaan hyödyntää sitten myöskin koristekäytössä. Sitten ranskalainen muotopuutarha on taas sitten muodollisesti hyvinkin jämpti, eli siellä korostetaan niitä muotoja ja sitten myös sitä, että muodot toistuvat ja on se symmetrisyys myöskin oleellisena osana. Ja on paljon justiinsa käytetään siellä ranskalaisissa muotopuutarhoissa muotoon leikattavia kasveja, eli Suomessakin esimerkiksi puksipuu tänä päivänä alkaa jo mennä meillä ihan kivasti, mutta sitten jos ei sitä halua kokeilla, että jos ajattelee, että se on kuitenkin vielä vähän talven arka, niin sitten sillekin löytyy paljon vaihtoehtoja, että esimerkiksi marjakuuset tai taikinamarja kestää hyvin leikkaamista, että niistä saadaan sitten korvikkeita meille tänne Suomeen sopivia vaihtoehtoja. Ja sitten yksi tyylisuunta on modernit puutarhat. Tällä hetkellä aika paljon rakennetaan semmoisia hyvinkin minimalistisia taloja, selkeitä linjoja, suoria linjoja, graafisia linjoja. Ja siellä myöskin sitten on isossa osassa ne materiaalivalinnat, eli on arvokkaita materiaaleja ja helppohoitoisia materiaaleja myöskin käytössä. Ja juuri noilla muodoilla ja yksityiskohdilla voidaan, nythän minä hyppäsinkin. Muodoilla ja yksityiskohdilla voidaan sitten tuoda sitä meidän tyyliä esiin, mutta toki sitten voidaan myöskin vähän niitä tyylejä sekoittaa, eli voidaan hakeakin, jos siellä on se moderni puutarha, hyvin selkeä puutarha muuten, mutta sitten voidaankin hakea sinne joku semmoinen yksityiskohta, joka kiinnittää meidän huomioon, että se voikin olla joku vanha työkalu. Esimerkiksi nyt jollain tavalla liittyy sukuun tai on joku kiinnekohta ammattiin, niin joku vanha työkalu siihen liittyen, niin millä on joku, että joko se on kulkenut suvussa tai sitten on joku muu tarina kerrottavana, niin sellaisia asioita sinne voi, niin se on myös semmoinen ihan kiva piristys siellä, että ei tarvitse sitä valittua tyylisuuntaa kuitenkaan niin kuin orjallisesti noudattaa, vaan toki niitä voi vähän sitten sekoittaa. Ja jos meillä on oikein iso puutarha, niin mikä sen ihanampaa, että voidaan tehdä sinne vähän semmoisia erilaisia huoneita, että tuolla metsän siimeksessä ja siellä metsän laidalla voi olla semmoinen luonnonmukainen puutarha ja sitten kuljetaan vähän eteenpäin, niin sitten onkin japanilainen puutarha ja sitten vaikka siinä talon ympärillä, vanhan puutalon ympärillä, niin siellä on sitten sitä englantilaista tyyliä enemmänkin, että toki voidaan yhdistellä, että ei tarvitse käyttää vain yhtä tyylisuuntaa. Ja tosiaan siinä, että miten saadaan sitä helppohoitoisuutta, niin kannattaa miettiä ne kulkuväylät, missä kuljetaan, mihin meidän täytyy mennä, mitä toimintoja siellä pihalla on, niin rakennetaan ja tehdään sinne semmoiset kulkuväylät, että ne kestää sitä kulkemista ja sitten myöskin, että ne on helppo hoitaa ja pinnotetaan ne sitten sopivilla materiaaleilla. Ja myöskin sitten se, että miten sitten kannattaa käyttää aikaa siihen perustustyöhön, eli tekee ne perustustyöt, jos tehdään vaikka pihakiveyksiä, niin kyllä ne pohjat kannattaa tehdä kunnolla, niin sitten saa kestävät ja hyvät kiveykset ja ne kestää sitten aikaa pitkälle, että just jos ollaan valittu luonnonkivi, graniitti esimerkiksi, niin se kyllä on sitten ihan ikuista, että voidaan, jos joku kivi sitten joskus ajan saatossa vähän painuu, niin niitä voidaan kyllä sitten nostaa ylös ja tehdä vaan pohjat uudestaan ja käyttää niitä samoja kiviä, että siinä niin kuin monesti kyllä puolustelen näitä kivivalintoja sillä, että se kestävyys kannattaa huomioida ja esimerkiksi niin kuin asfalttiin verrattuna, niin asfalttia ei kuitenkaan sitten niin vaan sitten paikatakaan tai voidaan tehdä paikkoja sinne, mutta ne aina sitten jäävät näkyviin, niin että luonnonkivet on siitä kivoja, että niitä pystyy kyllä sitten
tai sitten jos muuttuukin mieli, että haluat siirtää niitä toisen paikkaan, niin sekin on mahdollista. Haluat siirtää, vaikka pihalle tulee joku uusi rakennus, niin tarvitsetkin uuden kulkuväylän, ja joku kulkuväylä onkin ollut sellainen, että sitä ei ole tullut käytettyä, niin pystyy sitten hyödyntämään niitä jo olemassa olevia materiaaleja siellä pihalla. Ja rajaukset on se oikeastaan, mistä minä aina puhun tuolla pihasuunnittelussa ja myöskin tässä kohti. Eli ne kannattaa tehdä kunnolla ja huolellisesti, ja niin kuin aikaisemmin jo kerroinkin siitä, että miten niin kuin esimerkiksi se nurmikko menee sinne kiveen koloihin, ja sitten se harmittaa, kun joka kerta pitää ottaa se trimmeri, tai sitten se nurmikko on jo päässyt kasvamaan ja valtaamaan niitä meidän perennoja, niin kerran tekee ne asiat kunnolla, niin sitten saa nauttia siitä lopputuloksesta. Ja tosiaan rajausvaihtoehtoja on paljon. Voidaan käyttää lankkurajausta, kestopuurajausta suorilla linjoilla. Sitten on olemassa erilaisia semmoisesta vahvasta muovista tehtyjä rajausmateriaaleja. Ja sitten on just se lattarauta, joka on kestävä materiaali. Pystytään tehdä kaareviakin muotoja. Ja sitten on tietysti betonikivi myöskin, jossa on erilaisia reunakivivaihtoehtoja. Ja sitten on ihan se luonnonkivi, graniittikivi, josta sitten myös löytyy semmoisia suorakaiteen muotoisia, joilla sitten pystytään tekemään myöskin helppohoitoista rajausta. No, tässä on nyt yksi semmoinen esimerkki siitä aistipuutarhasta. Tämä on Tampereella Tavastialla semmoinen julkinen aistipuutarha. Niin minä vähän selostan teille tätä, koska saattaa olla, että se just ei oikein siellä näy, mutta se ajatus tosiaan, että valitaan niitä erilaisia materiaaleja, jotka meitä houkuttelee koskettelemaan ja tutkimaan ja tuo sitä vaihtelevuutta sinne, ja niin kuin täälläkin, nythän meillä menee siniseksi koko. No niin, eli täältä tulee kulku. Ja täällä meillä menee sitten tämmöinen kulkuväylä, polku ja pitkin. Ja sitten se muuttuukin siellä, että se tulee tänne kivituhkapolku, tulee tänne liuskekivialueelle, ja sitten tulee kivituhkapolku, jatkuu täältä, ja sitten tulee taas liuskekiveystä. Ja sitten täällä on tämmöinen hiekka-allas, jossa nyt sitten voidaan vaikka voi käyttää hiekkaleikkeihin, tai sitten voidaan toteuttaa niitä japanilaiseen puutarhaan liittyviä kuvioita sinne. Ja sitten täällä on erilaisia materiaaleja, jotka meitä myöskin houkuttelee sitten ihan koskettelemaan ja näkemään. Ja mitä myöskin voidaan ihan siellä omissa puutarhoissakin käyttää esimerkiksi katemateriaaleina, jos tehdään vaikka havuistutuksia tai pensasistutuksia, ja meillä on ollut vähän rikkaruoho-ongelmaa, niin voidaan käyttää esimerkiksi semmoista biohajoavaa katekangasta siellä istutusalueilla, ja sen päälle sitten laittaa jonkinlainen katemateriaali. Se voi olla seulanpääkiveystä, se voi olla tai seulanpääkiviä tai pienempää semmoista singelkiveä, tai sitten se voi olla ihan kuorikatetta. Ja täällä on käytetty nyt, täällä on tämmöinen männynkäpyallas, eli jos meillä on paljon mäntyjä esimerkiksi siellä tontilla, niin voidaan kerätä niitä käpyjä, ja ne onkin ihan hauskoja, koska sateellahan ne näyttää ihan erilaisilta, ne menee ihan suppuun, ja sitten taas kun tulee se aurinko kuivattaa ja lämmittää, niin sittenhän ne on hyvinkin pörhäköinä, ja itse asiassa luonnonmateriaaleja voi käyttää paljon just tässä niin kuin puutarhaterapiassa, ja siinä myös, että kun tuntuu, että ihmiset on vähän erkautunut sieltä luonnosta, ja just esimerkiksi vanhukset ei välttämättä sit pääse sinne luontoon, niin ottakaapas joskus, kun liikutte metsässä ja löydätte semmoisen oikein pörhäkän männynkävyn, niin ottakaa se käteen ja pyörittelette sitä käsissä ja vähän
niin sitä puristelette, niin siinä tulee ihan semmoinen käsihieronta, tuntuu, että veri rupeaa kiertämään ja jopa itsellä ainakin on hyvin karheat kädet tämän ammatinkin johdosta ja niin tuntuu, että ne niin kuin jopa ihan pehmenee, että veri lähtee kiertämään. Ja toinen, mikä on myös, mitä kannattaa kokeilla, niin nappasta joku sileä kivi käteen ja hetken vaan puristaa sitä siellä kädessä ja pitää, niin tuntuu, miten se rupeakin keräämään sitä lämpöä meistä ja sitten myöskin johtamaan sitä lämpöä, että se lämpenee se kivi siellä kädessä. Että paljon sellaisia asioita ja tämmöiset on just hyvinkin merkityksellisiä sitten vaikka niille vanhuksille, jotka on siellä laitoshoidossa, niin saavat sen kävyn käteen tai saavat sen kuusen oksan, mistä tulee se kuusen tuoksu sitten, niin tulee niitä semmoisia aistireaktioita. Sitten täällä on havunneulas, allas, eli tänne on sitten laitettu, kerätty neulaset. Niitä voi käydä siellä kokeilemassa. Täällä on kuorikatetta, sitten on erilaisia, tuossa on tasapainopolku. Eli kaikille meidän aisteille ja vähän niin kuin erilaisia toimintoja, mitä voit tehdä. Ja sitten on erilaisia, täällä on erilaisia kasvia ja kiviryhmiä. Ja täällä on puureittejä, pitkospuita ja sitten on erilaisia heinäkasveja ja kiviä ja kukkia ja sitten on perkolarakenne. Eli miettii niitä toimintoja, mitä kaikkea sinne omalle pihalle tai sinne omaan aistipuutarhaan haluaa ja sitten ihan vaan rupeaa luonnostelemaan niitä ja sijoittelemaan niitä, että miettii myöskin ne ilmansuunnat sille, että jos haluaisin vaikkapa nyt jonkun aamukahvittelupaikan, niin miettii sitten, että missä kohdissa se aamulla se aurinko paistaakaan, että sinne lähtee sitten sijoittelemaan sitä aamukahvittelupaikkaa. Siitä päästiinkin siihen, että tosiaankin vaikka meillä on paljon hommia siellä puutarhassa, niin vähintäänkin yhtä tärkeää olisi ihan se oleskelu siellä puutarhassa. Se on justiinsa se, mikä myöskin rauhoittaa sitä meidän mieltä ja se, että annetaan se hetki aikaa itselle ja annetaan hetki aikaa sille puutarhalle. Eli voidaan vaan nauttia siitä, mitä nähdään ympärillämme. Ja oleskelualueita voi olla hyvinkin erilaisia, erityyppisiä eri teemoilla. Mietitään, että mikä se juttu on, mitä me halutaan siellä pihalla tehdä ja onko se sitten, että ollaanko me sellaisia, että tykätään paljon laittaa ruokaa ja grillataan ja tehdään se sitten ihan kunnon iso kesäkeittiö ja keittiöpuutarha sitten sinne puutarhaan, mutta jos tuntuu, että ei olla oikein sellaisia grillailuihmisiä, niin sitten ei tietenkään kannata sitä kesäkeittiötä sinne ruveta rakentamaan, vaan sitten voidaan tehdä, niin kuin esimerkiksi tässä kuvassa on tämmöinen perkolarakenne, joka yhtä hyvin voisi olla se meidän kesäkeittiö, mutta tässä kohti siitä onkin tehty tämmöinen oleskelukeidas, missä voisin hyvinkin kuvitella istuvani päivällä ja istuvani illalla, hyvin houkutteleva. Ja sinne kannattaa sitten just valita sellaisia elementtejä, mitkä meitä houkuttelee, mitkä tarjoaa meille sellaisia mielihyvää tuovia juttuja ja erilaisia yksityiskohtia. Niin kuin tuossa kuvassakin näkyy, niin siellä on erilaisia ruukkuja ja osassa on kesäkukkia ja osassa on heinää ja monivuotisia kasveja ja osassa on sitten pensaanoksia tai leikkokukkia. Eli semmoinen monipuolinen juttu. Ja se, mikä on meillä nyt tällä hetkellä just tullut kovasti puutarhoihin mukaan, niin on se, että tehdään just paljon isoja puutarhoja tai noita puuterasseja. Tehdään isoja terasseja, jotka on nimenomaan siihen oleskeluun ja ne on sitten meille jo ihan niin kuin lisähuoneita kesäisin. Ja tässäkin kuvassa näette, että siellä pöydän alla on matto ja se voisi olla ihan hyvin niin kuin lisähuone, olohuone.
Ja sitten valoilla saadaan sitä jatkoaikaa sinne syksyn iltoihin ja välillä tuntuu, että oikein kesän jälkeen niin odottaa sitä elokuun pimeitä iltoja, kun saa sytyttää ne kynttilät ja saa laittaa ne pihavalot päälle, niin se puutarha taas muuttuu ihan erinäköiseksi ja erilaiseksi kuin sitten niinä valoisina kesäöinä, että mitkä on sitten omalta osaltaan taas meillä ihan ainutlaatuisia ja ihania, mutta sitten on myöskin kiva, kun tulee se pimeys ja saa käyttää niitä valoja. Ja tässä näkyy justiinsa se, miten niillä muodoilla voidaan sitten tehdä erilaisia tunnelmia. Eli jos tämä olisi ihan pelkkä suorakaiteen muotoinen kiveys ja siinä olisi se pergola, niin se olisi hyvinkin erinäköinen, kun nyt meillä on siellä käytetty erilaisia ladontakuvioita kiveyksissä, on käytetty erilaisia kivimateriaaleja, erilaisia ruukkuja, on verhoa ja on valoa, niin saadaan hyvinkin semmoinen viihtyisä ja monipuolinen kokonaisuus yhdistelemällä erilaisia juttuja. Ja tosiaan sen oman käytön mukaan kannattaa miettiä, että ketä meitä siellä puutarhan käyttäjinä on, niin sen mukaan niitä oleskelupaikkoja sinne puutarhaan sitten kannattaa tehdä ja miettiä sitä meidän ympärillä olevaa ympäristöä, että mitä se meille tarjoaa. Metsä jo sinänsä on ihan kiva ja on ihan mukava jättää semmoinen pieni metsäpläntti sinne pihalle, jos sellainen löytyy. Lapset rakastaa majoja, niiden rakentamista ja leikkimistä siellä. Siellä ei tarvitse kovinkaan kummosia juttuja, kun mielikuvitus lähtee liikkeelle ja sinne pystytään rakentamaan ihan luonnonmateriaaleista kaikki kauppatarvikkeet ja muut, että ei kaikkea tarvitse saada aina valmiina, vaan jätetään myöskin tilaa sille mielikuvitukselle. Sitten johonkin kohtaan on ihan kiva laittaa vaikka ihan yksi pieni yksittäinen penkki, joka voi toimia sitten mietiskelypaikkana. Tai sitten niin kuin tässäkin voi kuvitella montakin eri käyttöä tälle tilalle, että voi istua ystävien kanssa tai voi rentoutua yksin että monenlaisia alueita sinne pieneenkin puutarhaan mahtuu, että ne ei tarvitse olla välttämättä kovinkaan isoja ne yksittäiset eri alueet, vaan hyvinkin pieneen tilaa saa mahtumaan monenlaisia. Ja sitten myös nuo vesiaiheet on sellaiset, jotka tuo myös semmoisia erilaisia elämyksiä siellä puutarhassa ja tuo sitä veden lorinaa ja sitten myöskin sitä sellaista luonnon tuntua sinne metsään tai puutarhaan. Ja ei aina tarvitse olla välttämättä kovinkaan iso se vesiaihe, eli tietysti jos meillä on luontaisesti joku lähde siinä lähellä, niin on tietysti luonnollista, että tehdään siitä sitten se meidän vesiaihe, mutta voidaan myöskin tietysti keinotekoisesti rakentaa niitä puroja ja erilaisia valmiitakin materiaaleja siihen, tai sitten jos haluaa ihan isomman lammen, niin sekin on tietysti mahdollista, mutta jos niin kuin pienen vesiaiheen haluaa ja miettii myös sitä hoitoa, että ne vesiaiheet on aika työläitä ja vaativat aika paljon hoitoa, mutta esimerkiksi ihan sellainen pieni paljuratkaisu voi olla, jonka voi joko jättää ihan, ettei tarvitse kaivaa välttämättä edes maahan. Voi sitten sen verhoilla vaikka erilaisilla kivillä tai mikä tuntuu, että sopii sinne omaan puutarhaan, niin sellaisen, tai sitten sen voi myös upottaa maahan ja laittaa esimerkiksi verkon päälle ja siihen sitten jotakin koristekiviä, niin myöskin silloin, koska se vesi ei ole sitten ihan sen ilman kanssa ja auringon kanssa tekemisissä, niin silloin myöskin se sitten vähän vähemmän vaatii sitä hoitoa. No sitten yksi puutarhan muoto on kivikkopuutarhat. Ja se on kasvien ja kivien muodostama kokonaisuus. Monesti ajatellaan, että ne kivikkopuutarhat on sellaisia aurinkoisen paikan juttuja, mutta toki kasvivalinnoilla voidaan niitä myöskin varjosampaa paikkaan tehdä. Eli kivet viihtyvät kyllä varjossakin, että valitaan vain sellaiset kasvit sitten kaveriksi, jotka siellä myöskin viihtyvät. Ja siinä kivikkopuutarhassa se viehätys on juurikin siinä, kun vahvat kivet
on siellä hentojen ja herkkien kasvien kanssa yhdessä, niin se kasvien herkkyys tulee ihan eri tavalla sitten niiden vahvojen kivien kanssa esiin. Ja kun käytetään kivikkopuutarhoissa tietysti yleensäkin luonnonkiviä hyödyksi, voidaan miettiä vaikka uusi tontti, niin jos siellä on paljon kiviä, niin saattaa maksaa aika paljon se, tai olla jouduttu kalliota louhimaan tontilta, niin sitä kivimateriaalia saattaa tulla aika paljon, niin sen jo ihan, jos mietitään taloudellisia asioita, niin niiden kuljettaminen pois sieltä tontilta maksaa aika paljon, niin silloin kannattaa miettiä, että voidaanko niitä hyödyntää jollain tavalla siellä tontilla. Voitaisiko tehdä jonkunlainen kivikkopuutarha esimerkiksi niitä, tai onko korkoeroja, voidaanko niitä käyttää sitten vaikka jossain pengerryksissä hyödyksi. Niin luonnonkivistä kun tehdään, niin kannattaa käyttää aikaa ja vaivaa nähdä siihen eteen, että etsiä aina siitä kivestä se kaunein puoli ja miettiä, miten se olisi niin kuin mahdollisimman luonnollisen näköinen siellä meidän pihalla. Ja sitten tietysti se, että jos ne vaan laitetaan ja asetellaan rykelmiksi siihen olemassa olevan maan pinnalle, niin se on ehkä sitten vähän semmoisen teennäisen näköistä. Eli saadaan huomattavasti luonnollisempi vaikutelma, kun pikkasen upotetaan tai niin kuin upotetaan ihan reilustikin niitä kiviä sinne maan sisään, että näyttää, että ne olisi aina ollutkin siinä eikä ne ole taivaalta tipahtanut siihen meidän pihalle. Niin sitten saadaan semmoisia luonnollisia kokonaisuuksia myöskin, niin kun vältetään sellaisia suoria rivejä tai muita semmoisia, niin kun mitkä vaikuttaa sitten ehkä vähän teennäisiltä ratkaisuilta, niin voidaan sitten eri kokoisia kiviä ja vähän lomittain niitä asetella, niin saadaan semmoinen hyvinkin luonnollinen kokonaisuus. Niin kuin luonnossakin kivet on siellä toistensa lomassa, isot ja pienet sulassa sovussa. Ja kun se meidän kivikkopuutarha on hyvin suunniteltu, toteutettu ja hoidettu, niin silloin se on kyllä hieno ja kiinnostava. Ja tosiaan kannattaa niihin kaikkiin vaiheisiin käyttää se oma aikansa. Eli kannattaa miettiä se suunnitella hyvin ja sitten myöskin se toteutus tehdä sitten huolella, niin sitten meillä on myöskin helppohoitoisempi se kivikkopuutarha. Eli ekologisesti tietysti ajateltuna onneksi ollaan saatu vaihtoehtoja suodatinkankaille, eli on semmoisia ekologisempia ja maatuvia suodatinkankaita, mutta varsinkin näissä kivikkopuutarhoissa niin on suositeltavaa käyttää, vaikka muuten tietysti voi aina miettiä että jos pystyy niitä turhia kankaita välttämään, niin ei välttämättä kannata niitä käyttää, mutta erilaisia katekankaita tosiaan ja on myöskin tullut sitten semmoisia ekologisempia vaihtoehtoja ja maatuvia kankaita, jotka on sitten vähän parempia niin justiinsa sen pohjamaan ja sen kivikatteen välissä kyllä aina kannattaa laittaa se kangas, koska muuten sieltä sitten helposti rupeaa tulemaan sitä heinää ja sitten se saattaa olla pikkasen turhauttavaa, kun on tehnyt ison työn ja muutoksen ja sitten kohta se alkaakin tulla se pohjakasvillisuus sieltä läpi, niin kannattaa siinä kohti niihin asioihin kiinnittää huomiota. Ja kivikkopuutarhoissa nyt tietysti useasti käytetään just erilaisia maanpeittoperennoja ja pensaita, koska ne on hauskoja siitä just kun ne sitten kasvattaa ja luikertelee siellä kivien välissä, niin ne pehmentää sitten sitä kivien vaikutelmaa. Ja pienet havut ja heinät myöskin sopii erittäin hyvin sinne. Ja sitten on tietysti paljon ihan semmoisia kivikkokasveja, jotka viihtyvät luonnostaankin hyvin semmoisessa niukassa maassa. Ja toki jos meillä on vaikka kallio tai sitten siellä on joku isot kivet, niin sinne kivien koloon voidaan sitten aina myös lisätä hyvää multaa, niin saa sitä kasvualustaa sitten vähän lisää niille kasveille, jotta ne paremmin siellä sitten viihtyisivät. No sitten vähän kasvien merkityksestä. Eli kasvit on kyllä ne, mitkä luovat meille sen tunnelman ja periaatteessa aika pienelläkin työllä saadaan niitä kasveja lisättyä sinne puutarhaan. Eli voidaan esimerkiksi kattaa joku alue
muoveilla tai pressuilla tai sanomalehdillä, jos halutaan tehdä kukkapenkki ja sitten vaan tuoda sinne vähän esimerkiksi hevosenlantaa tai sitten uutta kasvualustaa, lannoitettua kasvualustaa, joka sitten parantaa sitä meidän maata sitten niille meidän valitsemille kasveille. Ja niillä istutuksilla pystytään hyvin sitten myöskin muuttamaan sitä pihan tunnelmaa. Ja kasveilla niin on iso merkitys tosiaan siellä puutarhassa. Jos miettii, tässäkin katsoo kuvia, niin mikä tunnelma esimerkiksi tässä alakuvassa on, että siellä on noilla kasveilla ja niiden väreillä, kukilla on niin kuin korostettu niitä muotoja ja tehty sitä rytmiä sinne puutarhaan, että jos se olisi pelkkää nurmikkoa, niin se olisi hyvinkin erilainen se vaikutelma. Ja myöskin se korkoerot, eli valitaan eri kokoisia kasveja ja eri korkuisia ja kokoisia ja muotoisia kasveja. Valitaan sellaisia kasveja, jotka kukkii keväällä, toiset kesällä. Sitten valitaan ikivihreitä kasveja, niin meillä on sitten ihan koko aika jotakin semmoista aistittavaa siellä puutarhassa. Ja mietitään, että onko joku sellainen kohta, joka sitten tarvitsee näkösuojaa, niin sinne otetaan sitten vähän korkeampia kasveja. Semmoinen, mikä voi miettiä, niin jos sitä omaa aistipuutarhaa on tekemässä tai puutarhaa, että haluaisi, ja jos on vaikka vanha puutarha jo olemassa, niin yksi ihan semmoinen mielenkiintoinen juttu on tehdä sinne semmoinen kasvikartoitus, eli rupeaa miettimään niitä omia toiveita, että jos ei vaikka olekaan vielä sitä puutarhaa, niin voi kerätä niitä omia toiveita, miettiä mitkä kasvit on sellaisia, mitä haluaisi sinne puutarhaan. Sitten voi myös kirjata ne, mitä siellä on jo olemassa. Ja sitten voi ruveta miettimään, että mitkä sopii yhteen kenenkin kanssa ja mikä on millekin kasville sopiva paikka, minkälaiset kasvuolot se vaatii. Niin sitten tulee tehtyä semmoisia hyviä ratkaisuja ja laitettua ne kasvit oikeisiin paikkoihin. Ja sitten yksi ihana juttu, mikä on sellainen, että tietysti aina niissä puutarhoissa niin yritetään miettiä, että siellä olisi aina joku kukkiva kukka tai pensas tai puu, niin sitten voidaan myöskin tehdä semmoista päiväkirjaa siitä kukinta-ajoista. Eli kerätään, että ruvetaan sieltä ihan ensimmäisenä, useasti tulee ne lumikellot esimerkiksi, niin kirjataan päivämäärä, milloin ne on kukkinut. Ja silloin me huomataan, että jos me tehdään tällaista monen vuoden työtä, niin huomataan, että tuossa kohtaa onkin sellainen juttu, aikaväli, että meillä ei olekaan mikään kukkinut, niin sitten voidaan miettiä, että mikä olisi sellainen kasvi, joka sitten mahdollisesti just siihen aikaan kukkisi, niin sitten voidaan lisätä sellainen sitten sinne puutarhaan, niin saadaan täydennettyä sitä meidän kokonaisuutta. Ja näillä väreillä tosiaankin pystytään paljon luomaan sitä tunnelmaa, eli jos halutaan semmoista tasapainosta ja harmoniaa, niin sitten valikoidaan sieltä semmoisia pastellisia sävyjä ja vähän niin kuin lähellä olevia värisävyjä. Mutta sitten taas, jos halutaan niin kuin enemmän sitä eloa sinne, niin sitten voidaan ottaa niitä vastavärejä käyttöön. Ja niitä kasvia valittaessa kannattaa myös huomioida niiden kasvien syysvärit, eli joillakin kasveilla, ihan meidän peruspuutarhakasveilla, koivuangervo, pihlajat on sellaisia, joilla on huikeita syysvärejä, niin myöskin se kannattaa ottaa huomioon siellä suunnitelmissa, että myös sellaisia löytyy. Ja mikä on se kasvi, joka kukkii aikaisin keväällä, ja tosiaan niitä sitten myöskin sinne ottaa. Ja aina tärkeää olisi, että meillä olisi jonkunlainen suunnitelma. Se ei tarvitse olla mikään hieno pihasuunnitelma, se ei tarvitse olla edes kellään muulla teetetty suunnitelma, vaan se voi olla ihan teidän oma tekemä, mutta tietynlainen linja teillä olisi, koska aika monelle varmaan käy sellainen, niin kuin ainakin itselle joskus käy, että kun menee tuonne puutarhamyymälään, niin se huomaa, että toi olisi ihana ja sitten toi olisi ihana. Ja sitten niitä tulee ostettua niitä kasveja, mutta sitten kun tulee kotiin, niin sitten ei oikein tahokkaan löytyä sitä paikkaa, että mihin sitä nyt sitten laittaisi. Niin kun meillä on olemassa joku suunnitelma, ollaan tehty sinne vähän kasvilistaa, mitä sinne puutarhaan laitettaisiin, niin sitten vältyttäisiin näiltä heräteostoksilta. Ja tosiaan kasveissa niin suosittelen noudattamaan ja käyttämään laadukkaita taimeja ja mielellään kotimaisia taimia suosimaan.
koska niiden kestävyys ja yleensä takuu myöskin on sitten ihan eri luokkaa kuin sitten ulkolaisissa kasveissa. Esimerkiksi jotkut tietyt valtakunnalliset ja ulkomaillakin olevat puutarhaketjut niin myyvät sellaisia kasveja, jotka ei välttämättä edes ole tarkoitettu meille Suomeen tai ole tarkoitettukaan talvehtimaan tänne, niin sitten monesti siinä tulee niitä pettymyksiä, kun ollaan valittu semmoinen ja ajatellaan, että no onpa ihana, kun tämä sitten ensi vuonnakin tulee ja sitten kun se onkin paleltunut, niin sitten tulee se harmi. Niin sellainen, kun käyttää niitä kotimaisia ja meille suunniteltu tai meille luonnostaan sopivia kasveja, niin silloin sitten välttyy turhilta harmituksilta. Ja tosiaan niillä kasvualustoilla sitten tietysti on suuri merkitys siinä kasvien viihtymisessä, eli valitaan sitten sopiva kasvualusta kullekin kasville, että esimerkiksi rodot ja hortensiat ja muut viihtyy pikkasen niin kuin happamassa maassa, niin laitetaan niille sitten enemmän semmoista turvetta ja sitten taas vaikka ruusut vaativat hyvinkin paljon voimaa, niin sitten laitetaan niille sitten semmoista voimakkaampaa lannoitusta ja voimakkaampaa multaa, ja sitten myös tämä kannattaa huomioida siinä ryhmittelyssä, eli ne happamaan kasvit kannattaa sitten lajitella sinne yhteen paikkaan ja sitten toiseen paikkaan niitä jotka vaatii sitten enemmän kalkkia ja lannoitteita, niin sitten kaikki viihtyvät paremmin. Sitten meillä Suomessa on eri vuodenaikoja, ja minä tuossa lopuksi laitan, on sellainen pieni kirjalista tuolla, tosi pieni, tältä puutarhaterapiasta ei oikein suomenkielisiä kirjoja hirveästi vielä olla kirjoitettu, mutta siellä on muutama ihan kiva kirja, joita suosittelen, ja minä luen teille nyt pienen pätkän yhdestä kirjasta. Tämä on sellainen kuin puutarhakirjeitä, 2 rouvaa kirjoittelevat toisilleen omia kokemuksiaan ja omia huomioitaan omista puutarhoista ja hyvin erilaisista puutarhoista. Ja tämä on sellainen kirja, mikä ainakin itsellä justiinsa niin kun saa sen semmoisen levollisuuden tunteen ja sen, niin kun miten sä kuvailet sitä luontoa ja ympäristöä, niin voit myöskin helposti uppoutua sinne luontoon pelkästään lukemalla tätä kirjaa. Sipulikukkien nahkeat nupukat työntyvät mullasta, mutta pohjoisen puolella on yhä lunta. Osa minusta haluaa pysytellä talvessa, hämärässä, joka ei vaadi. Ajattelen valkoista, sen ulottuvuutta ja tyhjyyttä. Vihreää en osaa kuvitella vielä. Omenankukat näen silti, kun suljen silmät, paljaat oksat ryöpsähtävät täyteen terälehtien kuohua. Puutarha odottaa, etsii suuntaa. Lumen ja sulanmaan raja muuttuu joka päivä. Yöllä kaikki se, mikä päivällä virtasi, palaa jälleen jääksi, kirkkaaksi ja sileäksi pinnaksi. Jos katson sen lävitse, voin nähdä puutarhat, jotka kerrostuvat aikaan. Voin muistaa, millaista oli olla lapsi ja eksyä koiranputkiavaruuteen tai ryömiä raparperinlehtien alle. Eli tässä on kivasti kuvailtu tässä kirjassa niitä aistimuksia ja kokemuksia, mitä se puutarha eri vuoden aikoina meissä herättää. Tosiaan kevät, mikä nyt just tuo, minkä minä luin teille pätkän, niin kertoo tästä ajasta, just tästä maaliskuun alusta ja siitä, kun pikkuhiljaa jo se aurinko lämmittää ja tuo meille toiveita siitä keväästä ja lämmöstä, mutta sitten hyvinkin pakkasta vielä saattaa olla tälle viikollekin vielä meille luvata -26 yölle, niin kyllä siinä lammikot vielä jäätyy sitten hyvinkin. Mutta ei ole kaukana ja on joillakin aurinkoisilla paikoilla jo lumikelloja nähtykin, niin kyllä se on semmoista hykerryttävää aikaa, kun odottaa sitä, että milloin ne ensimmäiset kukat tulee ja milloin tulee ensimmäiset vihreät lehdet ja milloin kuulee minkäkin linnun laulun ja tosiaan se valo, mikä meihin kovasti myös vaikuttaa. Yleensä se lisääntyvä valo piristää meitä ja tuo meille semmoista iloa ja valoa ja toiveikkuutta, mutta joillekin se myös vaikuttaa sillä tavalla, että keväällä sitten tulee vähän semmoinen epätoivo ja tulee se semmoinen vähän niin kuin riittämättömyyden tunne, koska sitten myöskin siinä luonnossahan tapahtuu hirveän paljon keväällä, niin
jotenkin me ehkä aistitaan sitä siitä luonnosta, että nyt meidänkin pitäisi olla valmiina ja meidän pitäisi nyt olla kanssa valmiina kaikkiin uusiin juttuihin ja yleensä kevät tuo niitä aina tullessaan. Mutta sitä ahdistusta, jos sellaista on, niin sitä pystyy pikkasen hillitsemään ja välttämään sillä, eli ei ruveta niin kuin katsomaan sitä isoa kokonaisuutta ja tuijottamaan, että apua, että tuokin homma on tekemättä ja tuo pitäisi tehdä, vaan että esimerkiksi siellä puutarhassa niin kiinnitetään just sitä huomiota niihin yksityiskohtiin ja mietitään niitä kivoja juttuja ja ihan vaan sitten yksi asia kerrallaan, että mennään eteenpäin, niin kyllä ne siitä tulee hoitumaan kaikki asiat, mitkä on tarkoitus hoitua, niin omalla painollaan, että ei liikaa oteta semmoista isoa taakkaa harteille, mitä sit voi olla hankala kantaa, että otetaan niitä pieniä paloja kerrallaan ja nautitaan niiden tuomista sitten puhteista. Ja tosiaankin sitten se kevät alkaa taittumaan kesäksi ja sitten kesä on se semmoinen, mikä oikein hemmottelee meidän kaikkia aisteja ja sitten alkaa olla kaikissa paikoissa rehevää ja tulee niitä värejä ja tuoksuja ja kaikki puhkeaa kukkaa ja silloin tuntuu, että niin kuin kaikki aistit on tosiaan koko aika hereillä, tulee linnun laulua ja ääntä ja kaikkea niin kuin on tulvillaan luonto. Ja pikkuhiljaa sitten, kun syksy tulee, niin luonto alkaa meitä hellimään ruska- ja syysväreillä. Ja on taaskin paljon tarkkailtavaa ja myöskin sitten syksy tuo meille paljon semmoisia tehtäviä siellä puutarhassa sitten, mitkä lehtien haravoimista ja muuta semmoista, joka myöskin sitten on ihan semmoista terapeuttista, kun siinäkin saattaa olla, vaikka jos on iso vaahtera ja tulee tosi paljon lehtiä ja sitten kun ne saa haravoitua, niin on taas ihan erilainen. Ja myöskin siinä voi vähän itseänsä hellittää, että kaikkia lehtiähän meidän ei tarvitse sieltä puutarhasta tosiaan haravoida, vaan voidaan niitä jättää myöskin sinne maanparannusaineeksi, eli matoset ja niitä siellä mielellään möyhivät sitten talven ja kevään tullen niin ihan toimivat hyvin maanparannusaineena, tai sitten voidaan tehdä siileille talvipesiä, haravoida kasoja sinne, jotta siilit houkutella siiliä sinne tekemään pesää. Ja mietitty monesti, että mikä se syysvärien merkitys meille ihmisille on, niin ehkä se on myös yksi sellainen asia, että kun se kesä alkaa taittumaan siitä ja talvi tulee ja alkaa tulla vähän pimeätä ja jos on oikein sateista, niin tulee vähän semmoinen synkkä ja ehkä alakuloinen fiilis, mutta sitten ne syysvärit siellä meitä piristää ja lohduttaa siitä, että ihan kun ne kertoisi meille, että sieltä se talvi tulee ja sieltä se aina talven jälkeen se seuraava kevätkin tulee, eli auttaa meitä jaksamaan sen ajatuksen voimin sitten taas sinne seuraavaan kevääseen. Ja ei se talvikaan huonoa aikaa ole. On nyt tänä talvena meillä on ollut oikein kunnon talvia ja kyllä ollaan saatu nauttia kauniista luonnosta ja lumikuorutetusta puhtaasta luonnosta ja siellä jos missä kyllä silmä ja sielu lepää. Ja myöskin se, mikä meillä ihmisillä on, mitä voitaisiin ottaa oppia tästä luonnon kiertokulusta, niin se, että niin kuin luonnossakin, että keväällä kaikki pursuaa ja ottaa sitä voimaa ja lähtee kasvuun ja kesällä sitten vielä enemmän on sitä kasvua siellä kasveissa, mutta talvella kyllä kaikki on ihan hiljaa ja keräilee niitä voimia ja lepää siellä lumen alla, eli kyllä meidänkin pitäisi muistaa ottaa niitä semmoisia pieniä breikkejä ja antaa itselleen myös sitä lepoa, koska ei mikään luovuus esimerkiksi lähde oikein lentoon, jos ei ole saanut se sielu ja ruumis sitä lepoa, vaan aina painetaan täysillä, niin pikkuhiljaa huomaat, että alkaa kadottamaan sitä semmoista tekemisen iloa ja myöskin alkaa tuntua, että ne ideat alkaa vähän näivettymään ja tuntuu, että on silleen, että tavalliset asiatkin rupeaa tuntumaan työläiltä, niin silloin on varmastikin se aika, että kannattaa ottaa pikku breikki ja vähän ladata akkuja, niin kuin se meidän luontokin tekee.
Ja mitä siellä puutarhassa sitten talvella tapahtuu tai voidaan tietysti jättää sinne, niin perennapenkkeihin esimerkiksi voidaan jättää osa kasveista semmoisiksi koristeiksi, talven törröttäjiksi. Ja siellä sitten myöskin on ihan niinku semmoisia syitä, minkä takia kaikkia perennoja ei kannata leikata alas, että jos siellä on semmoinen putkivarsi, niin sinne keräytyy sitten talvella vesiä, jäätyy ja se saattaa mädättää sitä kasvia. Eli semmoiset onttovartiset niin kannattaa sitten aina jättää leikkaamatta ja leikata sitten vasta keväällä. Ja sellainen vinkki, minkä minä haluaisin nyt teille kaikille antaa, olkoon teillä oma puutarha tai sitten nautitte puistosta tai ihan metsästä tai mikä vaan, mutta et kannattaa tehdä sitä puutarhakierrosta kaikkina vuoden aikoina ja miettiä siinä samassa paikassa, pysähtyä ja katsella ja kuunnella, mitä siellä kuuluu ja mitä siellä näkyy ja tutkailla sitä ja nauttia ja miettiä niitä eroja, että millaista täällä on keväällä ja millaista kesällä ja millaista syksyllä ja antaa aikaa sille luonnon vaihteluiden seuraamiselle ja nauttia siitä hetkestä. Ja tosiaan niin kuin tuossa aistipuutarhoissa niin on jo paljon näistä puhunutkin, sivunnut eli meillä tosiaan 5 aistia, niin ajatuksena on se, että se meidän puutarha tarjoaisi niille kaikille meidän aisteille sitten sitä ruokaa. Ja puhuinkin tuolla jo vähän niistä väreistä, että miten niillä pystytään sitä erilaisia tunnelmia luomaan. Ja tosiaan, jos halutaan sitä rauhoittumista, niin sitten harkitaan toisiinsa sointuvia. Ja sitten myös sellainen kasvien valinnoissa, niin jos halutaan niin kun tuoda niitä muistoja tai muistopuutarhaa, niin sit kannattaa valikoida sinne semmoisia perinteisiä maatiaiskasveja ja miettiä niitä kasveja sellaisia, joilla on itselle tai sitten jollekin läheiselle joku merkitys. Ja mitkä nyt erityisesti sitä meidän näköaistia hivelee, niin me on muutamia kasveja tänne nyt kerännyt, eli pioni, varjolilja, kurjenpolvet on semmoisia kiitollisia, esimerkiksi kurjenpolvet, että on sellainen sanonta, että jos et tiedä mitä istutat, niin istuta kurjenpolvea, että siellä on niinku ihan tosi paljon erilaisia lajikkeita ja ne on myös aika kiitollisia kyllä sitten myöskin kasvamaan ja leviämään, niin helppohoitoisia. On sitten koristeellisia puita, jotka ei sitten tuota välttämättä tai eivät tuota sitä satoa, jos ei sitä kaivata, niin on esimerkiksi rusokirsikka ja toi saliininkirsikka. Siinä on saliininkirsikassa semmoinen kerrottu valkoinen kukka. Oikein kaunis, vähän pienempi kasvunen. Ja sitten helmiorapihlaja on hyvin kaunis. Sitten jos halutaan vähän semmoista japanilaistyyppistä, niin esimerkiksi sitten magnoliat ja sitten toi hakuropaju on sellainen kiva. Se hakuropaju, vaikka se on ei siis kuki niinkään, vaan on siis ihan lehtipuupajusukulainen, niin siinä on sellainen koristeellinen kaksivärinen lehti, että se jopa vähän niin kuin näyttää, kun se kukkisi koko aika, vaikka siinä ei olekaan sitä kukkaa. Ja täällä on kuva tuosta särkyneestä sydämestä, joka on myöskin siinä sen takia, että kannattaa niitä kasveja tarkastella hyvinkin läheltä. Saatatte löytää sieltä ihania muotoja niistä terälehdistä ja huomaatte, että luonnossa ja just vaikka noissa kurjenpolvissa tai esimerkiksi toi keijunkukat, niin niissä on ihan huikeita lehtikuvioita. Että kannattaa niitä katsella. No sitten meidän kuuloaisti, niin puutarhan äänimaailma syntyy myöskin kasveista osittain. Tuuli havisuttaa puiden lehtiä tai heiluttelee heiniä. Kuivat lehdet rapisevat jalan alla, kun kävelee puutarhassa, tai sade ropisee isojen puiden lehtiin. Ja eri eläimet tietysti tuovat sinne meidän puutarhaan erilaisia ääniä, ja sitten jos meillä on se veden aihe, niin vesiaihe siellä, niin veden solina sitten tuo meille semmoista rauhaa ja rauhallisuutta myöskin sinne puutarhaan. Ja sitten ihan myös se hiljaisuuden kuuntelu on rauhoittava, että aina
ei voi toivoakin, että ei olisi aina niitä ääniä, vaan että olisi välillä ihan hiljasta ja voisi nauttia siitä pelkästä ihan hiljaisuudesta. Ja myöskin se, että kun hiljentyy kuuntelemaan sitä hiljaisuutta, niin sit voi kuulla niitä ääniä, vaikkapa just sen heinän havinan tai puiden havinan, jota ei välttämättä muuten kiireessä mennessään kuulekaan. No sitten tuntoaistillekin on myös monia kasveja, jotka sitten niitä tuntoaistia hellii. Esimerkiksi puutarhassa voi kokeilla, miltä eri kasvien lehdet tuntuu, miltä se puurunko tuntuu, miltä esimerkiksi se käpy tuntuu, miltä siemenkodat tuntuu, hedelmät, miltä ne tuntuu. Tuossa on muutamia sellaisia vaihtoehtoja, että tuo nukkapähkämö esimerkiksi on minun ihan semmoinen lempikasvi. Sitä sanotaan myös lampaankorvaksi, koska se on semmoinen harmaa ja vähän niin kuin karvasen oloinen, ja sitä kun silittää, niin kyllä kaikki murheet häviää. Että se on oikein semmoinen terapiakasvi kyllä. Ja sitten tuossa kuvassa onkin tuo piikkiputki, ja sitten ohotonmaruna, se on siitä hauska, kun se on hyvinkin semmoisen piikikkään näköinen, mutta sitten kun sitä kokeilee tai silittää, niin se onkin semmoinen hyvin, hyvin pehmoinen. Ja havuissa on myös paljon sellaisia kasveja, jotka eri tavalla tuo meille erilaisia tuntoelämyksiä. Et on hyvinkin piikikkäitä, mutta sitten esimerkiksi pihdoissa taas on ihan pehmeät lehvät ja tuijat ja muut on sellaisia, jotka ei ole piikikkäitä. Jos on erityisen herkkäihoinen, niin sitten havujen kanssa kannattaa olla vähän varovainen, koska ne monesti niissä saattaa olla sitten erilaisia eteerisiä öljyjä, osassa jopa vähän semmoisia myrkyllisiäkin, jotka sitten saattaa ärsyttää meidän ihoa, että jos on herkkä iho, niin kannattaa ainakin pitää pitkäihoinen paita päällä, kun havuja leikkelee tai paljon käsittelee. Ja sitten on makuaisti, ja sitten olisi ihan kiva, että siellä puutarhassa olisi jotakin maisteltavaa ympäri kauden. On paljon vaihtoehtoja, on erilaisia marjapensaita, pensasmustikkaa, hedelmäpuita, yrttejä, ruohosipulia. Ja yllättävän monet kesäkukat myöskin on syötäviä, orvokit, kehäkukat, ruiskaunokit, krassit. Ja krassin myöskin ne siemenet on syötäviä. Niissä on semmoinen ihan sinappinen maku, että on niin kuin niitä kannattaa selvitellä. Ja tosi paljon nyt ei ehditä mennä niihin, mutta on sitten myös nuo villiyrtit, mikä on nyt on kovasti niitä ruvettu käyttämään. Eli tosi paljon puutarhasta löytyy sitten sitä syötävää nokkosen lisäksikin. No sitten haju ja justiinsa makuaisti, niin ne on vahvasti semmoisia emotionaalisia, eli justiinsa siellä puutarhassa ne herättää meissä niitä tunteita ja muistoja, ja tulee se joku tuttu tuoksu, niin muistatkin sen, että tämä oli siellä kotona meillä tuoksu tälle, tai tätä kielokukki, niin muistaa sen, kun on kävellyt kouluun, tai syreenien kukkiessa koulu loppu, ja sellaisia erilaisia muistoja saattaa niistä tulla sitten mieleen. Ja se, mikä niin kun kannattaa näitä miettiä tai aistia käyttäessä, niin huomioida, että aina monesti se silmien sulkeminen auttaa meidän muita aisteja, kun haluat oikein kuulostella tai haluat haistella, niin sulje vähäksi aikaa silmät, niin sitten tuntuu, että se kuuloaisti tai hajuaisti sieltä sitten vahvistuu. Ja niin kuin puutarhalla, niin sillä luonnolla myös on semmoinen parantava ja voimaannuttava vaikutus meidän kieleen, mieleen ja kehoon. Ja sitten voidaan yhdistää sitä luontoa sinne meidän puutarhaan, niin saadaan lisää yksi elementti, joka tuo meille semmoista hyvää mieltä. Ja myöskin sitten helpottaa siinä hoitamisessa ja niin olikin aikaisemmin jo puhetta siitä, että luonnosta erkaantuminen on nyt yleistä ihmisille, koska on paljon erilaisia ärsykkeitä, ollaan jatkuvasti tavoitettavissa, meillä on koko aika kännykkä, sähköposti auki, koko aika pitää olla kaikki kaikki niin kuin aistit valveilla ja pitää olla heti valmis vastaamaan ja reagoimaan, kun tulee puhelu tai tulee sähköposti. Ja ei ole enää sellaista niin kuin ennen oli, että tehtiin niitä peltotöitä ja sitten tultiin lounaalle ja sitten otettiin pienet unet ja sitten lähdettiin taas jatkamaan niitä töitä. Ja sitten yleensä se, että
keskityttiin yhteen asiaan kerrallaan, tehtiin yhtä työtä ja yhtä asiaa. Mutta nyt meillä on niin paljon erilaisia ärsykkeitä, koko aika on puhelimessa monta kymmentä eri sovellutusta ja jokaista niitä pitää seurata ja jokaisessa pitää olla mukana, niin se on ihan tosi kuluttavaa. Niin se, mikä sitten meitä auttaa ja tuo sitä vastapainoa, niin on justiinsa se luonto ja siellä vietetty aika. Ja jos ei siellä omalla pihalla ole semmoista luonnontilasta aluetta, niin sitten voi tehdä niin toki niitä retkiä sinne lähiympäristöön ja sinne ihan sit vaikka kansallispuistoon, niin pieni eväsretki, lähtee päiväkahville, ottaa termaria ja lähtee vähän metsää kävelemään, niin se on jo hyvinkin palauttava hetki. Ja voi tietysti sinne omaa puutarhaakin sitten luoda semmoisia minikokoista metsää, vaikka pienillä havukasveilla tai sitten ihan viljelylaatikossa voi kasvattaa niittyä, jos haluaa perhosia houkutella, niin ei välttämättä tarvitse aina sitä isoa peltoa ja isoa niittyä, vaan voi yrittää sitten tehdä semmoisilla pienemmillä asioilla sitä luontoa lähelle. Ja vanhaa kasvillisuutta kannattaa tietysti säästää aina sen mukaan, mitä pystytään, ja jos on esimerkiksi tontilla puita, joita tarvitsee kaataa, niin kannattaa niiden kuntokartoitukset tehdä huolella ja miettiä, että mitä puita kaataa, ja koska sitten ihmiselämän aikana, että sellaista isoa puuta takaisin saa, että se ottaa niin kauan aikaa ennen kuin sitten uusi puu kasvaa tilalle, ja myöskin sitten kannattaa miettiä siinä puiden kaadossa, että puilla on sellaisia, että tarvitaan sitä suojapuustoa, että saattaa helposti käydä sitten sellainen, että jos on avoin paikka, niin kaadetaan vähän liikaa puita, niin häviää se suojapuusto ja sitten tulee kunnon myräkkä, niin kaatuu sitten ne loputkin puut. Eli ollaan varovaisia siinä ja mietitään tarkkaan, mitä lähdetään kaatamaan. Ja tosiaan nyt ollaan onneksi, niin kuin tuolla puhuinkin, niin niitä niittyjä on ihan julkisiinkin ympäristöön lisätty paljon, jotta sitten meidän luonto kiittää kyllä siitä, että ne niityt houkuttelee niitä perhosia, lintuja ja erilaisia eläimiä sinne niityille tuoksuillaan, niin meidän luonto kyllä siitä elpyy kovasti verrattuna siihen, että jos on paljon vaan pelkkää nurmikkoa, jota ajetaan sitten koko aika leikkureilla, niin nyt aletaan mennä vähän pikakelauksella. Eli puutarha tarjoaa meille mitä parhaimman ympäristön ihan just siihen pysähtymiseen ja läsnäoloon. Tällä hetkellä puhutaan paljon just mindfulness-harjoittelusta, niin mikä sen parempi paikka kuin siellä luonnossa tehdä näitä harjoituksia. Ja ne ei tarvitse tällä hetkellä just kirjoista ja netistä ja kaikista löytyy tosi paljon hyviä valmiita harjoituksia, mutta tietyllä tavalla se, mikä yksinkertaisin on just se, mitä äskenkin puhuin, niin on se pysähtyminen ja aistiminen. Käytät meidän kaikkia aisteja. Kävelet hetken, katsot ympärillesi, mitä näet, sitten menet toiseen paikkaan, kuuntelet ja koskettelet, maistat kuusen kerkkää ja siitä tulee jo sitä. Keskityt yhteen asiaan kerrallaan, niin siinä kohti jo pääsee aika hyvän mindfulness-harjoituksen tekemään ihan sen isompia kirjoja ja isompia vaivan näköä, että siinä tulee jo sitten semmoista palauttavaa toimintaa meille. Ja tosiaan se on tärkeintä, että keskityt siihen yhteen asiaan kerrallaan ja siihen hetkeen, mikä on nyt, eli älä mieti eilistä, äläkä mieti sitä tulevaa, huomista työpäivää tai sitä hetkeä, vaan mietit tätä hetkeä ja kuuntelet ja ajattelet, että tässä hetkessähän on oikeastaan kaikki ihan hyvin ja elät siinä hetkessä ja nautit siitä. Ja puutarha ja luonto opettaa meille kyllä paljon ja antaa paljon aihetta kiitollisuuteen. Ja ne tärkeimmät ja merkityksellisemmät asiat, mitkä meidän elämässä oikeastaan on, niin on se kiitollisuus ja nöyryys. Kunnioitus elämää kohtaan, myötäeläminen ja empatia. Ei ole mitään itsestään selvää tässä vaan
kannattaa nauttia siitä jokaisesta hetkestä ja jokaisesta elämästä, ja jokainen elämä on aivan ihan yhtä arvokas, että ei voi arvottaa muita tai itseään, vaan miettiä, että kaikki polut on yhtä tärkeitä. Ja kiitollisuus on siitä ihana asia, että kun rupeat sitä käyttämään ja miettimään ja ajattelemaan niitä asioita, mistä voit olla kiitollinen, niin se kiitollisuus synnyttää koko aika niitä uusia kiitollisuuden aiheita. Siellä rupeat näkemään, että onpa ihana tuo auringon nousu tai auringon lasku ja ihana tuo laventelin tuoksu ja onpa ihana, kun tässä onkin tämmöinen hetki, että voikin nauttia tästä. Ja juurikin tässä puutarhaterapiassa on siitä kyse, että ei tarvita mitään suurta ja mahtailevaa puutarhaa, vaan se voi olla se pieni piha tai parveke, missä pystyy tätä kiitollisuutta harjoittamaan. Tai ihan vaikka se meidän lähipuisto, niin siellä voi hetken istahtaa ja katsella ympärille, että mitäs kukkia ja kasveja siellä onkaan ja nauttia niiden kauneudesta. Ja juuri se, mikä meitä lohduttaa, niin on myöskin se, että aina sen ankarimmankin talven jälkeen tulee se kevät, joka herättää sen nukkuvan puutarhan. Ja pian se musta maa on täyttynyt vihreällä kasvustolla ja kyllä ne kukatkin sieltä puhkeavat kukkaan. Jaksetaan vaan vähän odottaa. Ja sitten syksyllä tosiaan se kasvien hehku lohduttaa ja tuo talven ja pimeyden jälkeen sitten taas meille uuden kevään sieltä tullessaan. Ja silloin talvella tosiaan meillä on sitten lupa levätä, niin kuin luonnollakin. Hei, nyt olisi aikaa pikkasen keskustelulle. Aika hyvin sai kirittyä tuon lopun tuosta, kun huomasin jossain kohti, että nyt onkin höpöttänyt niin paljon, enkä ole malttanut kyllä katsoa, että oliko siellä tullut puheenvuoroja, mutta tosiaankin se, mitä haluan vielä lopuksi sanoa, niin on se, että nautitaan niistä meidän puutarhoista, olipa ne sitten ihan minkälaisia, vaan isoja tai pieniä, tai olipa se sitten se meidän lähipuisto, missä sitten käydään nauttimassa, mutta että nautitaan siitä, mitä meillä on. Ja kun hoidat puutarhaa, puutarha hoitaa sinua, muistetaan myöskin se. Kiitos. Ja tuolla oli vielä ne kirjallisuusvinkit, eli tosiaankin Eija Kekman Eijaskaden Loviisassa, siellä kannattaa käydä, siellä on myös on paljon justissa, on aistipuutarhaa ja on paljon aistittavaa ja on karppilammet ja kaikki, että siellä kyllä helposti päivä vierähtää, kun käy istumassa eri penkeillä ja katsomassa ja on paljon ihania kasveja. Se on oikein semmoinen hyvän mielen puutarha, ja hän on tosiaan kirjoittanut hyvän mielen puutarhakirjankin, joka on niin kuin aika pitkältä ja on ensimmäisiä puutarhaterapiakirjoja, joita on kirjoitettu. Silloin kun opiskelin 2017 just puutarhaterapeutiksi, niin Eija oli minun luokkakaveri ja oli kyllä mukavia keskusteluita hänen kanssaan ja siitä, miten hänenkin elämässään on ollut erilaisia asioita, vastoinkäymisiä, jotka on sitten pysähdyttänyt ja pakottanut vähän niin kuin miettimään ja niin kuin itselle ja varmasti monella muullakin, niin helposti se menee semmoiseksi suorittamiseksi se elämä, että työssä niin kuin aina vaan pitää olla tehokkaampi ja on niin kuin tällä puutarha-alallakin niin kuin naisena, niin se oleminen on sellaista, että huomaat, että niin kuin semmoinen tehokkuus ruokkii sitä tehokkuutta, että aina vaan sun pitää olla tehokkaampi, jotta se miellytät niitä muita ja saat sitä kiitosta siitä työstä, mutta nyt niin kuin tämän puutarhaterapian kautta huomaa, että on se ilo siihen tekemiseen palannut, koska on ruvennut taas miettimään, että jossain kohti se sumeni se oma tekeminen sellaiseksi, että koko aika vaan piti ehtiä päivässä enemmän ja et muistanut enää katsoa niitä kasveja ja miettiä ja niin kuin suoritit vaan sitä työtä, niin silloin siitä häviää pikkuhiljaa se ilo, että sitten kun saa taas niin kuin sen ajatuksen siihen mukaan ja ehtii nauttia, niin sitten taas se tuntuu paljon mielekkäämmältä ja tulee niitä uusia visioita ja uusia ajatuksia, niin se kannattaa kyllä välillä pysähtyä miettimään ennen kuin sitten, niin kuin Eijan kohdallakin, sit se pysähdys tuli muualta, että ei aina kannata sitä sitten odottaa.
Sitten siellä on tollainen kirja kuin Vihreä hoiva ja voima, että se on niin kuin enemmän sitten vähän tästä puutarhaterapian justiinsa semmoinen enemmän sitä teoriaa, ja siellä on myös sitten siihen hoivapuoleen myöskin sitten perehdytty, ja siellä on myös harjoituksia, joita voi sitten tehdä ja teettää sitten ryhmillekin. Ja sitten oli tuo Hyvän mielen kirja myöskin, tuo Puutarhakirjeitä, josta minä luinkin teille pätkän, niin se on semmoinen kiva luettava siellä riippumatossa kesällä, kun aurinko paistaa ja linnut laulaa. Kiitos. Kiitos paljon, Eija. Tämä oli todella kiehtovaa kuultavaa. Koko setti varmaan olisit voinut jatkaa vielä. No joo, niin kuin kuuluu, että nyt en enää löyä, missä kamera on. Tuolta. Täältä tulee kiitoksia. Chattiin ei ole nyt tullut kysymyksiä, mutta siellä on kiitoksia sulle. Ja nyt saa tosiaan, me ollaan vähän jo yli ajalla, mutta varmaan muutama minuutti, jos haluatte jotakin kommentoida tai kysyä, niin olkaa hyvä, että saa ihan avata kameraa ja mikkiä, miten haluaa. Niin Eija varmaan vastaa. Joo, minä vastailen ja yritän tulla linjoille, kunhan minä nyt ootas nyt. Kyllä sinä oot tällä linjoilla, sä et ehkä omaa kuvaasi nyt vaan. Joo, no niin, en näe, koska minulla näkyy nyt tämä. Joo, sun kuva on varmaan siinä jotenkin. No niin, nyt tuolta minä kuikuilen. Enpäs löytänyt vielä. No, ei se haittaa. Joo, jos katsoin, tuliko. Ei ole tuossa chatissa tosiaan kysymyksiä. Mulle tuli mieleen sellainen, että mikä sun lempipaikka on täällä Lappeenrannassa, tämmöinen niin kuin viheralue, missä voisi vaikka niin kuin aistia eri aisteilla, tai onko täällä sellaista aistipuutarhaa? Ehkä sun oma piha on semmoinen, mutta jos ajatellaan näitä julkisia paikkoja, että minne kannattaisi mennä? No, tästä täytyy kyllä sanoa, että meillä on tosiaankin sellainen mummon vanha talo, ja meidän mummo on siis varmaan se henkilö, joka on minuun kasvattanut joskus sen puutarhurin siemenen ja kipinän ja niin siellä tosiaankin niin on ollut siis aivan ihana puutarha, mutta sitten siinä on kyllä käynyt niin, että vuosien saatossa sitten kun mummo ei enää sitä ollut hoitamassa, niin se on mennyt vähän huonoa kuntoon ja sitten jossain kohti rupesin sitä laittamaan ja se olikin ihan kivassa kunnossa, mutta sitten siinä kävi niin kuin äsken sanoin, että se työ vei vähän mennessään ja sitten niin kuin huomasi, että se ilo siitä tekemisestä hävisi, eli ei jaksanut enää työpäivän jälkeen siellä kotona tehdä yhtään mitään, mikä liittyy puutarhaan, vaan mieluummin sitten tosiaankin niin vaikka meni sitten koiran kanssa lenkille tai jotakin ihan muuta, että ei jaksanut enää tehdä niitä puutarha-asioita, mutta nyt se on palautunut onneksi kyllä, että kun on huomannut sen, että tässä on nyt joku muutos tapahtunut, niin viime kesänä sitten pieniä projekteja siellä jo aloittelin ja sitten meillä on sellainen vapaa-ajanviettopaikka, joka on nyt vähän reilu vuoden meillä ollut tuossa, lappeenrantalaiset jotkut saattaa tietääkin, Honkasaari, se on kyllä sellainen paikka, kun siitä sillasta ajaa yli, niin sitten kyllä siellä on isoja vanhoja mäntyjä, niin sinne kun pääsee, niin tuntuu, että kaikki niin kuin vaan rauhoittuu ja ei ole kiire mihinkään ja vesi on siinä äärellä, niin se on kyllä semmoinen palauttava paikka, että siellä on niinku ehkä se ollut se käänteen tekevä itselle se, että kun on aika pitkälti ollut semmoinen suorittajaluonne, niin siellä niinku pystyy sitten ottamaan sen hetken ja nauttimaan ja ottamaan sen kahvikupin ja istumaan siinä rappusilla ainakin sen 5 minuuttia ennen kuin lähtee sitten vähän kitkemään tai tekemään jotain hommia. Mutta sitten jos sellaisia julkisia alueita ajatellaan, niin nyt täytyy kyllä sanoa, että itse en ole ihan hirveästi ehtinytkään täällä kaupungissa, tietysti mitä meillä on työpuolesta, mutta ihan noita puistoja en silleen ole niinkään niistä osaa sanoa, että mikä niistä olisi sellainen mun lempipaikka, mutta kyllä sitten tuo linnoitus- ja satama-alueet, siellä on ihania niitä, linnoituksen valleilla on tosi paljon niittykasveja ja siellä on semmoista alkuperäisiä luonnonkasveja ja siellä voi tehdä vaikka mitä havaintoja ja jotenkin se ehkä just se, että tietyllä tavalla myös itselleen se on, että tykkääkin enemmän semmoisesta ei-rakennetusta ympäristöstä, koska sit työssä aika paljon on rakentanut niitä puutarhoja, niin sit nauttii siitä semmoisesta luonnollisuudesta ja luonnosta, kun sitten ihan siitä rakennetusta puutarhasta. Joo.
kivoja ajatuksia ja vähän hätkähdyttävää, että puutarhakin voi aiheuttaa vähän sellaista uupumusta, mutta että Joo, kyllä kohtuullisuus niin kuin tajuta. Niin, kyllä se on, että se on varmasti ihan niin kuin ala kuin ala ja tietyllä tavalla myös luonnekysymys, että niin kuin sit, kun siellä vaan rupeat sitä suorittamaan, niin sitten se niin kuin häviää se semmoinen, ei ehkä vaikka on nauttinut koko aika työstä, mutta sitten tietyllä tavalla se kuitenkin, että se niin kuin, se on niin kuin rupeaa käymään raskaaksi, kun on vaan niin kuin koko aika mietitte, että pitäisi olla tehokkaampi ja pitäisi ehtiä enemmän, niin kuin että sanotaan, että nälkä kasvaa syödessä, niin siinä ehkä on sit myöskin se, että ja tuntuu, että tämän päivän yhteiskunta myöskin tietyllä tavalla koko aika vaatii meiltä enemmän ja just niin kuin puhuin noista eri sovelluksista ja on just tosiaan ne sähköpostit ja on niin kuin, puhelimet ja kaikki, että koko aika pitäisi olla tavoitettavissa, niin itse olen just tehnyt ihan semmoista tietoista karsimista niistä, eli puhelimessa ei ole sähköpostia, mikä ihmetyttää kovasti monia, koska sitten minulla meni siihen, että kun meni vaikka työkohteeseen ja sitten kahvitunnilla katsoit sähköpostin, niin sitten ne asiat jäi pyörimään päähän, että nyt pitäisi vastata siihen ja pitäisi laittaa, mutta sitten kun olet niin kun tekemässä jotain toista työtä, niin et voi käyttää sitä aikaa siihen vastaamiseen, mutta kuitenkin koko aika niin kun mietit sitä ja mietit monta asiaa siellä työmaalla, mitä siinä niin kun tapahtuu, niin se myös on sellainen, joka rasittaa. Et kannattaa niin kun miettiä, että tekee semmoisia tietoisia valintoja, että keskittyy niin siellä luonnossa kuin muuallakin niin kuin yhteen asiaan kerrallaan tai ainakin mahdollisimman vähin asioihin kerrallaan, että jos ei pysty yhteen asiaan, niin pystyy karsimaan niitä ja helpottaa sitä omaa taakkaa siinä sitten. Joo. Nyt on vielä ehkä pieni hetki aikaa kysyä. Täällä on nyt tullut terveisiä ja kiitoksia Helsingistä ja Puumalasta, että meillä on nyt tämmöinen... Kiitos. Terveisiä sinnekin kaikille. Minä olisin ehkä kaivannut, että parvekesana olisi mainittu. Joo, mainitsin. Sekin voi tuottaa iloa, että aika paljon niin kuin sitten toi, mitä siellä kuvasit, kuulosti aivan hienolta ja ihana oli kuunnella, mutta kaikille ei ole pihoja ja sitten tuossa määrässä niin vaatii kuitenkin taloudellisia resursseja, mitä kaikille ei ole. Joo. Niin parvekkeen rooli on myös aika iso monelle kerrostaloasujalle. On, ja sitä minä yritin, minulla tuli tuossa, ehkä se oli tuossa kohti, missä tuli sitten jo vähän sitä pikakelausta, niin sitä tosiaan yritin kyllä sanoa, ja omasta mielestä sanoinkin, ja tässä just mikä minulla lukeekin tässä ainakin, en tiedä teille ehkä ole enää, mutta tässä tämä kiitollisuus ja nöyryys, niin siellä oli justiinsa tämä ydinajatus siitä puutarhaterapiasta, mikä on se kyse, eli emme tarvitse suurta ja mahtailevaa puutarhaa, vaan pienikin piha tai parveke, tai vaikkapa sitten se puisto voi olla se keidas, jossa voi harjoittaa näitä asioita ja kiitollisuutta, tai se aistipuutarha voi olla sitten ihan just se parveke, että voi ruukkuihin tehdä, tai niinku just sen niityn voi tehdä siihen viljelylaatikkoon, ja nyt jos on niin paljon myös kerrostalot mahdollistaa sitä, että jos on sellainen taloyhtiö, niin voi myös ajaa semmoista asiaa, että saataisiin sinne pihalle vaikka se 1 viljelylaatikko tai 2 viljelylaatikkoa, jolloin sitten myöskin ne kulut niin kun menee sitten niin kun jakautuu. Ja se mikä on tosiaankin, että niin kun paljon, en tiedä, se ehkä ei ollut ainakaan tarkoitus sitä ohittaa, vaan nimenomaan korostaa just sitä, että se luonto tarjoaa meille ihan ilmaisia asioita ja se niin kun, että mikä oikeastaan nyt tänä korona-aikanakin meitä lohduttaa, niin kyllä me voidaan siellä luonnossa liikkua, me voidaan nauttia siitä luonnosta, ja niin myöskin hetkeksi unohtaa se kaikki muu, ja se on ihan turvallista, ja se on myöskin ilmasta. Ja just meillä on niin kuin onneksi näihin julkisiin viheralueisiin, niin kuin esimerkiksi Lappeenrannassa, niin on paljon panostettu, ja toivotaan, että panostetaan, tehdään enemmän, on tehty rantaraittia, ja on
noita puistoja ja aukioita rakennettu, missä ihmiset vois viettää aikaa, just jos ei ole sitä omaa pihaa. Et ei ole todellakaan tarkoitus, enkä tarkoita sitä, että pitäisi olla se oma piha, vaan niin kuin monet asiat ja nämä monet harjoitukset niin ihan hyvin voi tehdä metsässä tai jos ei ole metsää lähellä, niin sit voi myöskin siis ihan tehdä, että monia ajatuksia voi tehdä sille, että niin kuin vaikka ihan sisälläkin, että suljet silmät ja kuvittelet ne linnunlaulut tai kuuntelet jostakin sovellutuksesta, niin sekin on semmoinen, mikä auttaa meitä saamaan sitä luontoa lähelle. Tai se justissa, että ne vanhukset ei pääse välttämättä siellä hoivakodissa, on siinä kunnossa, että eivät enää pääse sinne ulos, niin viiää niille se käpy tai viiää se kuusenoksa, josta ne saa sen kosketuksen siihen luontoon ja saavat sen tuoksun ja saavat sen tunteen, kun koskettavat sitä multaa omilla käsillään. Niin ne on niinku tärkeitä kokemuksia. Tuo on hirveän mukava ajatus, että nyt kun korona-aika hellittää ja pääsee taas tapaamaan vaikka iäkkäitä sukulaisia ja muuta, niin et kokeilisikin sellaista, että veisi jonkun asian sieltä luonnosta mukana. Niinpä, ja se justiinsa, että kun miettii tuolla, nyt oli just niistä yksityiskohdista, vaikka siellä puutarhassa, niin ei ne tarvitse olla mitään kalliita ostettuja ruukkuja, tai ne voi olla just niitä vanhoja jostakin mummolasta löydetty, tai joku, että millä on enemmänkin niin kun miettii sitä tunnetta tai tärkeyttä, tai sitten se voi olla joku kaunis keppi tai juuri, minkä on löytänyt sieltä luonnosta ja tuonut sen mukana, että meidän lapset jossain vaiheessa, kun liikuttiin metsässä ja sitten aina me löysin jonkun kepin tai kauniin kiveen ja kannoin sen, niin nuorimmainen sanoi joskus, että äiti, metäjänkin koulussa sanoo seuraava kerran, kun kysytään, että mitä meidän äiti tekee, niin se on keppien keräilijä, mutta se on ihan tärkeää hommaa niin niistä myöskin saa niitä yksityiskohtia ja sellaisia asioita sinne puutarhaan, että ei ole todellakaan tarkoitus, että kaikki tarvitsee olla ostettua, vaan että nimenomaan sitä, että se luonto tarjoaa meille paljon sellaista, mitä voidaan hyödyntää. Ja just niin kuin sanoin siellä jossain kohti niitä olemassa olevia juttuja, että ei lähdetä muuttamaan liikaa niitä, mietitään se ympäristö, missä ollaan ja mihin tehdään, että yritetään niin kuin sellainen mahdollisimman niin kuin pienillä asioilla sitten myöskin tehdä sitä muutosta tai saada niitä aistimuksia. Kiitos kommentista. Metsäkauristo oli hirveän se oli hyvä, kun kysyit, koska että jos jäi sellainen tunne, koska se ei ollut ainakaan ollenkaan tarkoitus, niin se oli hyvä, että se tuli esiin. Joo. Täällä on tehty, joku kirjoittaa, että monta sivua muistiinpanoja on tehty, että ilmeisesti ollut sitten. Hyvä. Ollut sitten monelle paljon virikettä. Hei, kiitos paljon kaikille kuulijoille. Kiva, että tulitte mukaan, että nämä on kivoja nämä etäluennot silloin, kun täällä on ihmisiä ja tietää, että tästä on niin kuin monelle iloa, että on ollut paljon pienempimuotoisiakin välillä meidän nämä luennot. Ja ensi syksynä toivottavasti sitten opisto saa pitää noita luentoja sitten jo kans lähitilaisuuksina, mutta ehkä myös verkkovälitteisesti, koska nämä taas on sitten palvelu ehkä vähän toisenlaisia yleisöjä. Että kiitos paljon Eija ja hyvää kevättä. Kiitos teille, kiitos kaikille kun olitte mukana. Oli kiva puhua ja tosiaankin, niin kuin varmaan kuulitte, mutta toki sitten minun yhteystiedot löytyy netistä Green Homein sivuilta, että jos joku asia jäi askarruttamaan, niin ei muuta kuin kysymyksiä tulemaan, niin vastailen niihin kyllä sitten. Ja sitten jos on jotakin sellaisia, mihin tarvitsee apua tai tukea, niin sitten myöskin tehdään ihan semmoisia käyntejä, että nyt ollaan tehty just viljelylaatikoita ja istutussuunnitelmia ja yhdessä, että voidaan niin kuin antaa vähän sitä tukea niihin juttuihin, jos tuntuu, että ei tämä nyt oikein lähde, niin sitten voidaan yhdessä niitä tehdä, että jossain kohti se oli niin kuin työkaverit nauroi, että jos asiakas on mukana, niin laitetaan euro tai 2 tuntihintaa lisää, mutta kyllä me on nyt niin kuin ihan eri mieltä, että kyllä siitä aina tulee rakkaampi ja sellainen tunnetta enemmän ja tulee niin kuin omempi siitä puutarhasta, kun siinä on jollain tavalla myös itse mukana alusta asti.